No niin, hyvät ystävät, varsinkin hyvät Viipurin ystävät. Mä olen Jyrki Iäs Pitäjäyhdistysten liitosta ja tapanahan on ollut nimenomaan, että tämä Pitäjäyhdistysten liitto on ollut se, jonka osa tätä meidän toimintaa, niin nämä esittelyt nimenomaan on. Mulla on taas tapanani ollut ottaa tämä evakkomatkalle mukaan lähtenyt Aisa Kello mukaan. Ja täällä on kiva entisenä opettajana aina kutsua kansa paikalle. Mutta samalla niin kuin vähän rytmittää tätä, en nyt esiintyjiä aio tässä sen enempää rytmittää. Mutta ennen kuin mä esittelen tämän illan 3 musketööriä, niin mä lisään tähän kellotarinaan nyt tällaisen yhden Junghansin. Se kello on paljon isompi. Kuvitellaan, että se lähtee nyt tuosta lattialta ja sitten tässä on se kellon päällä oleva suojus. Mun mummoni ja isoisäni menivät kihloihin vuonna 1916 ja kävivät ostamassa kihlajaiskellon Viipurista. Ja se kello on mulla seinällä Malmilla kotona. Mutta tämän mä uskalsin ottaa nyt tänne mukaan niin todistukseksi siitä, että jotain siitä Viipurista saatiin meillekin kotiin, kun se ajoissa vietiin. Eli se tuotiin mun isoisän isosiskolle Anna-tädille tuonne Malmille turvaan jo ennen kuin talvisota syttyi. Eli tämä ei ole ollut evakkokuormassa, mutta sitten tämä Aisa-kello, joka helkkää, riemua pelkkää, niin tämä on ollut tosiaan meillä evakkokuormassa mukana. Tämä oli semmoinen pieni tarina tähän alkuun, koska tästä tulee nyt 3 asiansa osaavaa ja kolmellakin eri tavalla tätä Viipurin merkitystä ja muistoja tarinaa kertomaan. Jouni Sutela on Viipuri-yhdistyksen puheenjohtaja ja hän aloittaa lyhyellä katsauksella Viipurin historiaan. Ja sitten valokuvaaja Mikko, terve Mikko. Niin, silloin sama sukunimi kuin missä presidentti asuu. Se on Mäntyniemen Mikko. Niin on valokuvaaja ja vie meidät sitten valokuvien avulla aikamatkalle Viipuriin. Kahvitauon jälkeen tohtori Tuomas Tepora taas antaa sitten mä juonan sitten Tuomas sut sisään uudestaan, sulla on niin komea se otsikko, kun me olemme lukkona idän ja lännen välissä, niin sen tauon jälkeen soitan kelloa uudestaan. Mutta nyt Jouni, ole hyvä, sinä pääset aloittamaan ja tästä nyt ohjelmasta todellakin vastaa, niin kuin näette, Viipuri Yhdistys ry ja sen puheenjohtaja Jouni, ole hyvä. Kiitos ja aloitetaan tilaisuus asiaan kuuluvasti. Huomenna saatetaan haudan lepoon viipurilainen poika ja presidenttimme Martti Ahtisaari ja aloitetaan hiljaisella hetkellä. Istukaa, olkaa hyvä. Ja tähän alkuun totean, että tämä ei ole suinkaan ainut tapa, jolla me Viipuri-yhdistyksessä presidentti Ahtisaarta muistamme. Huomenna takanani olevat Viipuri-yhdistyksen lippu ja Karjalan liiton lippu ovat tuomassa lipputervehdyksensä hautajaissaattueelle. Mutta aiheeseen, joka itselläni tässä alussa on. Minähän en ole historioitsija, olen hyvin erilaisessa ammatissa, mutta toki historiakytkös siitäkin löytyy. Mutta olen Viipuri-yhdistyksen puheenjohtaja ja kaupungin historiasta hyvin kiinnostunut ja tuon tähän alkuun katsauksen Viipurin historiaan. Ei pelkästään sinne iloisille 20-30-luvuille, vaan hieman siitä, että minkä näköinen se kaupungin historian aikajana on sieltä alusta ihan tähän päivään.
Viipurin historia, niin kuin me sitä tunnemme, alkaa tuolta 1200-luvulta. Toki siellä varmasti asutusta on aikaisemminkin ollut, mutta tällöin 1200-luvulla siellä Kalliosella niemellä on ollut kalastajakylä, ehkä jotain puolustusrakennelmia, mutta Kivisen linnoituksensa se on saanut viimeistään 1293 ruotsalaisten tehdessään sotaretken tuonne Karelan kannakselle. Ja tämän linnoituksen viereen alkaa 1300-luvulla muodostua kauppapaikka, joka myöhemmin sitten Viipurina tunnetaan. Ja kartassa näkyvä rajalinja, se on vuoden 1323 Ruotsin ja Novgorodin välille solmittu Pähkinäsaaren rauhan raja. Ja tämä vahvistaa ruotsalaisten hallinnan alueella ja siitä alueen ruotsalainen sotilashistoria varsinaisesti alkaa. Ja kuvassa näkyy Viipurin linna ja samassa linjassa tuo Olavin linna. Mennään kehityksessä eteenpäin, mitä noilla ensimmäisillä vuosisadoilla tapahtui. Viipuri sai kaupunkioikeutensa 1403, eli siitä voidaan katsoa sitten kaupunkina historian alkaneen. Linnan isäntinä historian aikana on ollut monia mahtimiehiä, kuten Erik Axelsson Thott, joka ympäröi kaupungin kivimuureilla. Samat rakentajat, mitkä Olavin linnaakin olivat rakentamassa, muurasivat jykevät muurit, ja nehän olivat sitten suomalaisista kaupungeista, niin ainut kaupunki, jolla tällaiset muurit on ollut, on Viipuri. Toisessa kuvassa tuo karttapiirros, se on vanhin tunnettu kuva Viipurin linnasta, ote kartasta 1500-luvulta, ja toisella puolella monelle varmasti hyvin tuttu raatitorni, joka on ainoa osa tätä säilynyttä keskiaikaista muuria. Muurihan on sittemmin kaupungin laajentumisen tieltä aikanaan purettu. Viipurista monelle varmaan tulee mieleen pamaus, ja tosiaan silloin Moskova vastaan käytävässä sodassa kaupunkia pitkään piiritettiin, ja siellä vihulainen oli jo vähän niskan päällä, mutta piiritys päättyy tähän mystiseen Viipurin pamaukseen, joka vuosittain juhlan merkeissä edelleenkin esiin tulee, ja tämän tarinan mukaan se räjähdys saa venäläiset piirittäjät pakenemaan. Siitäkin vanha karttapiirros löytyy, missä se on tuollaisena tulivuoren kaltaisena kuvattu tuo Viipurin pamaus. 1500-1600-luvuille mentäessä kaupungin muureja vahvistetaan, ja taas monelle meistä erittäin tuttu maamerkki syntyy, eli yksi näistä vahvistuksista on sitten pyöreä torni, joka tuossa on 1920-luvun asussaan. Viipuri on hyvin keskeinen kokoamispaikka Ruotsin sotajoukoille 1500-luvun puolivälin jälkeen, kun Ruotsin kuningas Kustaa Vaasa käy sotaa Venäjää vastaan. Ja 1562 kuninkaaksi noussut Erik antaa määräyksen uuden linnoituksen rakentamisesta Viipuriin. Rakentaminen hidasta tautiepidemioiden takia, ja tuolloin käydään 25-vuotista sotaa. Viipurin asema muuttuu merkittävästi 1600-luvulle tultaessa, kun tuon Stolbovan rauhan myötä 1617 se jää sisämaahan, eikä ole enää rajakaupunki eikä näin ollen itäisin linnoitus. Vielä tulevassakin diassa niin nämä rajalinjat näkyy, mutta tosiaan tuossa nuo Viipurin kannalta merkittävät vuosiluvut ja niiden myötä tulleet rajalinjat siinä näkyy, eli Stolbovan rauha, Uudenkaupungin ja Turun rauha sekä sitten Suomen nykyinen raja. Kaupunki kuitenkin kehittyy edelleen sitten satama- ja kauppakaupunkina. Ja 1640-luvulla Viipuri saa asemakaavansa, joka on siellä vanhassa kaupungissa, joka on hyvin säilynyt niin edelleen tänä päivänäkin näkyvissä. Ja muurien ulkopuolelle alkaa muodostua sellaisia esikaupunkialueita, kuten tutut Siikaniemi, Tervaniemi ja Pantsarlahti. 1700-1800-luvuista ruotsalaiset kunnostavat, uudistavat Viipurin suojavarustuksia, koska suuren Pohjansodan syttymisen vuoksi venäläisten hyökkäystä kaupunkiin odotetaan. Ja kesäkuussa 1710 kaupunki vaihtaa isäntää, kun 77 vuorokautta kestäneen piirityksen jälkeen Viipuri
jää venäläisten haltuun ja sitten vuoden 1721 Uudenkaupungin rauhassa jää Venäjän puolelle alueeksi, josta myöhemmin sitten kutsutaan vanhaksi Suomeksi. Uudenkaupungin rauhan rajahan on aika lähellä tuota meidän tämän päivän rajalinjaa. Viipurin asema muuttuu jälleen, koska siitä tulee uudelleen puolustuksen kannalta tärkeä kaupunki 1703 alkunsa saaneen Venäjän uuden pääkaupungin Pietarin edustalla. Siikaniemeen rakennetaan 1730-luvulla uusi laaja linnoitusvarustus, jota Pyhän Annan kruunuksi kutsutaan. Ja myös 1500-luvulla alkunsa saanutta Vallin kaupunginosaa rakennetaan lisää ja siellä toimii sotajoukot, siellä on kasarmialue ja lisäksi sitten myöhemmin myös hallintokeskusta ja esikaupunkialueita syntyy edelleen, muun muassa Neitsytniemelle. Tuon on Viipurin kehityksen kannalta myös sen suhteen mielenkiintoista, että yhteys siihen läntiseen Suomeen katkeaa ja se, jota myöhemmin vanhaksi Suomeksi kutsutaan, niin kehittyy hieman eri tavalla. Tervaa ei polteta, syntyy sahateollisuus, mikä kasvaa Viipurissa valtavasti. Viipurin alueella ja lähistöllä elävät talonpojat alkavat käyttää rahaa, sinne syntyy rahatalous. Kehitys on hyvin erilaista kuin mitä se tuossa kohtaa muualla Suomessa on. Kunnes sitten 1800-luvulla Napoleonin sotien myötä Venäjä valloittaa koko Suomen ja Suomesta tulee autonominen suuriruhtinaskunta. Ja tässä kohtaa sitä vanhaa Suomea nimitystä käytetään näistä alueista, mitkä nyt tavallaan sitten voidaan sanoa palaavat Suomen yhteyteen, eli raja ei enää mene Viipurin edustalle. Ja alkuun 1700-1800-luvulla on Viipurin kuvernementti, mutta sitten sitä aletaan kutsua Viipurin lääniksi, tai siitä Viipurin lääni muodostetaan, joka sitten historiallisena lääninä oli aina sinne sotiemme aikoihin asti, jossa olen itsekin syntynyt. Ja kuten tuossa aiemmin mainitsin, niin elinkeinot vilkastuvat, monipuolistuu, tulee sitä sahateollisuutta, väkilukukin kasvaa ja etenkin näillä sahakeskittymillä, mikä on muuhun Suomeen verrattuna poikkeuksellista. 1900-luvulle tullaan ja tuohon sisällissodan aikaan, jossa Viipuri on punaisten puolen vahvana tukikohtana, kunnes sitten valkoiset sen valloittaa kaupungin ankarissa taisteluissa huhtikuun lopulla 1918. Kaupungin alue laajenee 1900-luvun ensimmäisenä vuosikymmeninä, kun sen esikaupunkeja liitetään kaupunkiin. Ennen toista maailmansotaa Viipurista on muodostunut monipuolinen kansainvälinen kaupunki, joka on Suomen näkökulmasta hyvin poikkeuksellinen. Ja tuossa kuvassa on Aleksanterin kadulta, Karjalan kadulta sisällissodan voittoparaatia ja Köynnöksin koristeltua kunniaporttia. Toinen kaupungin traaginen vaihe viime vuosisadalla, joka meillä varmasti hyvin on jokaisella tiedossa, niin on talvisota ja sitten sitä seurannut jatkosota, jotka runtelivat kaupunkia kovasti ja sen myötä kaupungissa sitten väestökin vaihtui. Siinä Tuomiokirkon uuden alttaria ja ennen ja jälkeen talvisodan pommitusten. Neuvostoliittohan ei Viipuria saanut valloitettua, mutta se Moskovan rauhansopimuksessa jää osaksi Neuvostoliittoa. Suomalainen väestö kaupungista on evakuoitu ja kaupunki alkaa saada uutta väestöä Neuvostoliitosta. Jatkosodassa suomalaiset vallottaa kaupungin takaisin ja pitää sitä hallussaan useamman vuoden ajan, kunnes jälleen 20.6.1944 Viipuri menetetään jälleen ja kaupunkiin palanneilla, siellä monta vuotta jälleen rakentaneilla suomalaisilla on uusi evakkoon lähtö edessä. Uudet asukkaat ottaa Viipurin haltuun ja Viipurista aletaan rakentamaan neuvostokaupunkia. Siitä yhtenä esimerkkinä tämän päivän rautatieasema. Mutta neuvostoajan kehitys Viipurille ei ollut suotuisa, koska se jäi Neuvostoliitolle hyvin rajalla olevaksi kaupungiksi, jossa korkeintaan pysähdyttiin valtiovierailumatkoilla vaikkapa Suomeen, eli kaupunki ei juuri kehittynyt suuntaan eikä toiseen, se sai elää omaa hiljaiseloaan osittain unohdettuna tuona neuvostoaikana. Tultaessa 2000-luvulle moni asia muuttuu, toki jo tuossa 1990, kun Neuvostoliitto hajoaa ja matkustaminen
Viipuriin helpottuu huomattavasti. Ja varmasti meistä likimaan jokainen tässä salissa on tätä mahdollisuutta hyödyntänyt, kun se nyt vielä muutama vuosi sitten onnistui hyvin. Suomalaiset turistit löytää Viipurin ja kiinnostus Viipuriin uudestaan kasvaa ja herää myös heillä, jotka ovat tämän päivän viipurilaisia siellä kaupungissa asuvat. Monia historiallisia kohteita on toki menetetty, mutta paljon on saatu tallelle ja säilytettyä, esimerkkeinä Ulberin suunnittelema Viipurin taidemuseo sekä sitten varmasti moni tunnistaa tuon kattokuvion Aallon kirjastosta, joka 13 upeasti restauroituna avattiin. No, esitys päättyy tähän. Tällä hetkellä eletään sellaista aikaa, että tulevaan on vaikea nähdä myöskään siihen, milloin Viipuri-yhdistys seuraavan retken tekee. En tiedä, näenkö itse sitä puheenjohtajana, toki toivon, mutta aika sen näyttää. Omalta osaltani kiitos tässä vaiheessa ja luovutan puheenvuoron Mikolle, joka pääsee kirjansa pohjalta viemään meidät aikamatkalle Viipuriin. Kiitoksia Jouni ytimekkäästä historiakatsausta. Mulla on vähän enemmän asiaa, tai mulla on kuvia enemmän, mä puhun vähemmän. No niin, nyt. Elikkä mä oon Mäntyniemen Mikko ja mä oon tällaisen Aikamatka Viipurin -kirjan ystäväni Pekka Kantasen kanssa tehnyt. Pekka on viettää eläkepäivää Espanjassa, lähetti kaikille kovasti terveisiä ja lupasi katsella tämän striimauksen, kuinka mulla menee. Pekka on parempi puhua, mutta mä oon nämä kuvat tähän kirjaan ottanut ja paljon historiaa selvittänyt. Eli me tehtiin Pekan kanssa tämmöinen Aikamatka Viipurin -kirja 2007-2010. 3 vuotta kerättiin postikortteja. Pekka keräsi semmoisen noin 500 postikortin kokoelman, jonka pohjalta mä sitten kuvasin nämä postikortit samassa paikassa, kun ne postikortit aikana oli otettu. Ja nämä kaikki postikortit, mitä kerättiin, ne on kuvattu 1890-1939 välisenä aikana. Eli juuri tällä aikana, jona me kaikki niin kuin Viipuri iloisena muistetaan. Me innostuttiin Viipurista valtavan paljon. Ja tuumattiin, että me tehdään tosi hyvä tili tällä Viipuri-kirjalla ja painettiin 7000 kappaletta sitä kirjaa. Ja se meidän innostus ei siis tarttunut, se oli kyllä kumma juttu. Ja me myytiin 3000 kirjaa, 4000 kirjaa meni valitettavasti makkeelle, eli kirjaa ei ole enää saatavissa. Mä katoin antikvaari.netistä, niin siitä on siellä myynnissä 10–46 euroihin välillä, että se on se meininki. Ja pistä lasit päästä, mä näen paremmin, mitä tähän laitoin. Ja me julkaistiin tämä kirja sillä tavalla, että me oltiin oikeasti tosi innostunut se Viipurista. Mä muistan, mä olen itse käynyt Viipurissa niin kuin nuoruudessa silloin, kun se oli neuvostoaikaa, ja se oli upea paikka kaikilla tavalla. Ihmiset oli ystävällisiä, me tutustuttiin siellä todella moniin ihmisiin, me ei osattu puhua venäjää ollenkaan, mutta kaikki oli ystävällisiä, ja toi Viipurin historia tuli meille todella tutuksi niiden 3 vuoden aikana. Lankisen Juha oli meidän oppana muutamalla retkellä ja sitten Kalina Bronin Viipurikeskuksesta, monet teistä hän tunteekin, niin hänen kanssa tehtiin monta reissua siellä Viipurissa ja hän toimi meillä siellä paikan päällä tulkkina. Lisäksi me tutustuttiin tämmöisen historian opettajan Ilja Uglovskiin, joka näytti meille sitä Viipurin sen aikaista 2000-luvun asioita, mitä siellä oli. Ja muistoi Iljan kunniaksi, hän kuoli liikenneonnettomuudessa siellä Viipurissa. Siellä aika reipas toi liikennekulttuuri myöskin, koko perhe samalla kertaa. Ja me tehtiin sinne Viipurin 10 matkaa kaiken kaikkiaan ennen kirjaa, ja kirjan jälkeen me tehtiin sinne Viipurin, ollaan tehty noin 15 matkaa, ollaan kutsuttu ystäviä matkaan mukaan, ja meillä on 35 henkeä ollut porukas mukana. Ja niin kuin tuo puheenjohtaja äsken sanoi, niin kun mä tätä esitystä eilen tein ja tänään, niin kyllä tuli hirveä halu lähteä sinne Viipuriin, mutta tällä hetkellä jotenkin tuntuu, että ei se ole kauhean ei ole niin kova into. Ja tämä esitys, mikä tässä nyt on, niin käytännössä tämä esitys pohjautuu tähän Aikamatka Viipurin -kirjaan. Monet teistä on lukenut. Mä näytän kuvia, tässä on 260 kuvaa. Mä pyrin olemaan nopea sillä tavalla, että päästään varttiin vaille kahville. Ja tässä on kuva ennen ja jälkeen. Ja sitten mä oon ottanut, kun mä ajattelin, että on niin tylsä, kun kirja on luettu ja mä oon itse katsellut, niin mä rupesin kaivelemaan arkistosta Viipurin matkan kuvia. Ja mä oon ottanut tähän kuvia Viipurista 2007-2019, jolloin mä tein talvisodan muistopäivänä, tein Viipurin viimeisen retken, se on 2019. Siellä on kuvia välissä, ja mä niistä pikkusen avaan, ne on semmoisia henkilökohtaisia juttuja, mutta tässä on ennen ja jälkeen kuvapari, jota on kiva katsella. Ja tässä on siis Pekka.
Pekka on tämmöinen vähän vanhempi herrasmies, ja meillä oli tuommoinen kansio matkassa silloin, kun me kuljimme siellä Viipurissa. Mä olin katsonut Googlesta oikeat kuvauskellona, koska me kuljettiin siellä Viipurissa, niin meidät tunnistettiin siellä. Me oltiin isä ja poika, joka teki Viipurista kirjaa. Viipurilaiset, ne noterasivat meitä aina, kun me mentiin, ja me ei niin kuin tiedetty, mitä puhuttiin, mutta olivat hirveän kiinnostuneita meidän niin kuin touhusta. Ja tässä on meidän retkellä Lankisen Juha, joka arkkitehti Juha Lankinen, jonka isä siis on Viipuriin piirtänyt todella monta taloa ja ollut kaupungin arkkitehtina. Ja tuossa on siis Pekka, ja tässä on sitten Ilja, kenen kanssa me kävimme sitten niin kuin monessa paikassa. Olimme hänen koulussaan myös esittelemässä meidän postikortteja ja muita. Siitä on muutama kuva siitä matkasta. Ja tässä ollaan Tuomiokirkon portailla, katsellaan kuvakulmia. No niin, tästä lähtee reissu. Eli meidän kirja jakautuu 5 osaan. Eli käytännössä meillä on millä siihen tulit osa, jossa tullaan laivalla, junalla, autolla. Sitten me ollaan linnutuksen sisällä. Ja sitten meillä on Pekka jaottelu usko, toivo ja rakkaus, eli käytännössä usko, kirkot, toivo, eli koulut, ja rakkaus sitten lähdetään tuonne Espaalle, eli Torkkeliin. Ja sitten on Torkkelia kaupunki, ja sitten viimeisenä osuutena, mä käyn hyvin nopeasti, niin Monrepos, siellähän nyt on paljon tapahtunut, mutta 2007-2010 siellä se oli vielä siinä kunnossa, kun monet meistä tietää, että aika säädittävä ja surullisen näköinen. Mutta nyt me lähdetään Juustilaan, eli käytännössä Juustilan sulku on tässä, Otsolaiva on menossa Viipurin suuntaan, ja tuossa me tultiin sitten Karelia-laivalla. Tämä on Karelia-laiva käyty kuvaamassa siellä, mutta Karelia-laivalla tultiin kerran Viipurin. Tulee Juustilan sulku. Tämä on siis viimeinen sulku, nykyään sulkuja on 8, ja silloin aikanaan, kun 1800-luvulla Saimaan kanava aukastiin, niin 28 sulkua, ja pituus on 53 kilometriä, ja matka kesti aikana 5,5 tuntia, kun lähdettiin tuonne Viipuriin menemään. Siinä on sulku kiinni, ja sitten saavutaan Eteläsatamaan. Eli käytännössä tässä ollaan tulossa tuolta mereltä päin, ja tässä meillä on sitten taas Suomi-laituri, eli tuossa oikealla näkyy, missä on purjeveneen, siinä on tälläkin hetkellä, kun nyt sinne laiva kuulekaan, niin siinä on myös siinä näette Karelia-laiva ja linnan takana, eli siinä on niin sanottu Suomi-laituri. Ja sitten me säädetään toiselle puolelle, eli Pohjois-Satamaan. Eli näette Viipurin linnan taustalla, niin tämä Pohjois-Satamahan on sillä tavalla tärkeä paikka, että tänne Viipuriin tuotiin tavarat kanavaa pitkin tänne, ja siinä kulkee rautatie tuossa edessä. Eli siinä lastattiin kaikki tavarat rautateille, ja nykyään siinä ei ole siis mitään enää, että siinä on pelkkä puisto, takaraudat ja muut. Ja se oli niin tärkeä paikka tuo rautatie, että siinä annettiin jopa niin kuin ohjeet VR:n työntekijöille, kuinka siellä ajetaan. Mä luen tästä, koska tämä on aika hyvä kirja. Mä eilen luin tämän, mä yllätyin, että tämä on aika hauska. On se Pekka vähän höpissyt tähän asioita, mutta on tässä asiaksi sellaista kivakin asiaa. Eli Valtionrautateet laatikin omat säännöt pelkästään Viipurin satamarataa varten. Lähtökohtana oli, että Viipurin satamarata pidetään liikenne avoinna vuosi umpeen. Lisäksi määrättiin, että erityinen päivystysveturi hoitaa liikennettä ja vaunujen järjestelyä satamaradalla asemapäällikön tarkempien määräysten mukaisesti. Junaliikenteellä oli myös tarkat liikennesäännöt. Työskennellessään ja yksin kulkiessaan satamaradalla ei päivystysveturi saa liikkua suuremmalla nopeudella kuin 10 kilometriä tunnissa. Kun juna on liikkeellä satamaradalla, tulee veturin kuljettajan koko ajan antaa varoitusmerkkejä veturin soittokelloilla. Säännöllä pyrittiin turvaamaan muun liikenteen turvallisuus, ja siksi päivystysjuna tai veturi ei saa kulkea Katariinan kadun poikki ennen kuin ratavartija on antanut merkin, että rata on selvä. Eli siinä oli vilkas liikenne koko aika tuossa Pohjois-Satamassa. Sitten, tässä on tulli- ja pakkahuone. Ennen vanhaan, nykyään näyttää täältä. Siellä ei ole hirveästi tapahtunut nyt tuolla tulli- ja pakkahuoneella näiden vuosien aikana. Tämä on 2009 otettu kuva tuo. Sitten tämä on siis Viipurin rautatieasema 1800-luvulta. Viipurilaiset itse ei tästä asemasta hirveästi tykänneet. Se oli heistä epäkäytännöllinen ja ei muutenkaan toimiva. 1913 sinne rakennettiin tämä samanlainen asema kuin Helsingissä on, eli Herman Geselius, Elina Saarisen suunnittelema asema
asema hyvin samantyyppinen asema. Siinä on 4 karhua ja 2 naista tuossa fasadissa ja se oli todella upea. Siellä oli ravintolat, 2. luokan, 3. luokan ravintolat. Tässä on kuva 2. luokan ravintolasta. Me otettiin, kun ravintola siis ei oikein enää ole tuon näköisenä siellä, niin otettiin kuvan tästä Speranskin suunnitteleman Stalinin aikaisen aseman niin kuin sisäpuolelta. Ja tässä on sitten talvisodan jälkeen, kun venäläiset lähti jatkosodan aikana, niin tässä on asema, miltä se näytti silloin, kun suomalaiset tuli. Ja tässä on sitten tämä Jounikin diassa näkynyt nykyinen asema. Tässä oli nämä tavat, millä tänne Viipuriin tultiin ennen ja tälläkin hetkellä. Ja sitten saavutaan sinne muurille. Eli tässä on Etelävalli ja tuo taustalla näkyy SOK-mylly. No niin, sieltä tuli mä oon tuon deskut löyty tuosta, mutta mä ajattelin, että mennään niin kuin ilman. Saa huutaa kyllä. Erkki Uutinen suunnittelema. Tämä on tämä SOK-mylly tässä kohdassa. Tämä oli alkuun 18 viljasiiloa, mutta tuossa on enemmän, tuossa on 9 vielä päälle laitettu tuohon kohtaan. Ja tämä on sillä tavalla mielenkiintoinen näkymä, että tämä on edelleen aika saman näköinen tämä maisema, kun vertaatte noita kuvia. Siinä ei ole tapahtunut juurikaan muutosta. Romua on tullut tuonne satamaan hieman enemmän. Ja sitten ollaan bastionilla, eli tuossa oikeassa kulmassa näkyy Uno Alperin suunnittelema taidemuseo. Ja sama juttu sielläkään, kuten huomaatte, niin siellä näkyy SOK-viljasiirrot taustalla, mutta se ei ole muuttunut mihinkään tuo maisema. Tästä Bastionin kannipaalista, Bastion on semmoinen asia, että tämmöinen kun 1696 syntyi Ibrahim Petromis Kannipal. Tämä on mielenkiintoinen tarina ja Pekkasen kirja laittoi, mä haluaisin kertoa, hän oli tämmöinen Eritrean hovista oleva nuori poika, joka siirtyi Konstantinopoliin 7-vuotiaana ja sitten sieltä Pietari Suuri sitten otti hänet hoviinsa. Ja hänet koulutettiin hovin tavoilla ja korkeasti koulutettiin, niin hänestä tuli sitten tämmöinen erittäin arvostettu kenraali, joka hoiti käytännössä tämän Viipurin linnoitustyöt. Ja tämä on sillä tavalla tämä Gannibal hauska henkilö, että hän on siis käytännössä hänen tytär on siis Pushkinin äiti. Eli tämä oli aika mielenkiintoinen anekdootti, joka mun mielestä kuvastaa sen meininkin, aika kansainvälisiä oltiin. Mennään eteenpäin. No niin, sitten saavutaan kaikkien tuntemalle Linnansillalle. Mä otin muutamia kuvia linnasta, matka on mukaan vähän eri näköisinä. Tämä linnahan on sillä tavalla mielenkiintoinen, että nyt tuossa, jos olette käynyt siellä tornissa ylhäällä, niin se on aika raskas reissu, 70 metriä korkea, ja sinne mennään tällä tavalla ennen aikaa. Nythän sinne ovat rakentaneet, sinne tulee hissit ja muut, että ylhäälle pääsee helpommin, mutta oli aika pelottava, koska se on käytävä tuonne ylhäälle asti. Mutta näkymät on makeat siellä ylhäällä, se on upea käydä, tuulee paljon, mutta siellä on hieno käydä. Ja toinen juttu, tämä Linnan museo, että se on niin kuin, jos mietitte, niin se on niin kuin semmoinen 60-luvun suomalainen museo. Se on mielenkiintoinen paikka ja se ei ole muuttunut miksikään. Ihan tuommoinen samanlainen. Täytyy eläimet kopissa ja muussa. Se on mun mielestä hyvin autenttista ja semmoista tavallaan aika hienoakin tuo heidän paikkansa. No niin, sitten tulee Weckruutin talo. On tuolla vasemmalla museo ja sitten siinä on Wolfin talo. Eli tässä on käytännössä niin kuin, lähdetään Linnansilta eteenpäin. Ja tuohon tämä hauska tämä kortti, siinä on ruotsalainen kaveri piirtänyt tuohon korttiin, hän on tullut Sundsvallista Viipurin raitiotietä asemaan. Hän on piirtänyt vaimolle, että tuossa ne raitiotiekiskot menee, tuossa lukee selkeästi ruotsia, että tässä kulkee raitiotiekiskot tuossa alhaalla. Hän on varmaan ollut siellä Strömpillä, että jos kortissa vaan päätet, ja Sundsvallin lähettänyt. Ja tässä on tämä kuva, on keväällä otettu. Eli mä kuvasin keväällä, kun Viipurissa on puita kasvanut todella paljon, ja kirjan monet kuvista on kuvattu keväällä. Eli tässä näkyy Weckruutin talo ja museo näkyy aika selkeästi Linnansillalta kuvattuna. Tornista kuvattu kuva etelän suuntaa.
Tällä hetkellä näyttää tältä. Mä kiinnitin huomiota tähän korttiin. Tuossa on tuo oikealla puolella oleva nosto, jonka näette tässä, niin se on tuossa kortissakin töröttää edelleen, että 100 vuotta ollut paikallaan. Ja sitten toinen suunta, eli Tornista Pohjois-Sataman suuntaan, eli tässä näkyy nämä rautatiet ja muut, ja sitten tällä hetkellähän se on tämän näköinen, niin Hotelli Victoria näkyy tuossa, ja Suomen Pankki, ja sitten siinä menee Siikaniemen silta, joka tässä ei vielä ollut, Siikaniemen menee silta. Ja tuossa oikealla kulmassa on Hackmanin talo, joka meidän kirjassa näyttää, tämä on upea graniittilinna. Ei tosin niin kuin tällä hetkellä niin upeassa kunnossa kuin aikanaan. Sitten me lähdetään kääntösillalle, siinä on jalolaiva tulossa. Kesällähän tämä silta aukasti kerran tunnissa 15 minuutin ajaksi, jonka aikana niin laiva kulki meidältä kanavalla ja toistepäin. Tällä hetkellä näyttää tältä. Sama pohja on sillassa ja taustalla näkyy maakunta-arkisto. Tuossa vähän lähempää. Maakunta-arkisto on alun pitäen ollut siis rakennettu 1914 päättyi rakentaminen, niin sitten piti tulla venäläisten ortodoksi kirkko, jonka jälkeen suomalaiset rakennettiin Uno Alperin suunnitelmien mukaan 33 muistaakseni, siitä rakennettiin maakunta-arkisto. Ja siellä se on edelleen maakunta-arkistona siellä paikan päällä, että siellä on niitä suomalaisten aikaisia arkistoja myös olemassa. Weckruutin talo eli hotelli Melplum. Weckruutin talo on sillä tavalla ihmisen ja siellä aikalaisten mieleen. Katarina II vieraili siellä, että se oli kova juttu, kun hän kävi siellä kylässä. Ja tämä on upean näköinen rakennus. Tähän rakennettiin asunnoiksi tuo Weckruutin talo. Ne eivät saaneet kaupaksi niitä juuri mitään asuntoja. Se on ihan tyhjillään ollut tuo rakennus edelleenkin. Ja museo on oikealla ja Torkkeli Knuutinpoika sitten seisoo siinä keskellä. Tämä Torkkeli Knuutinpoika Turgis Knutsson, niin hänhän on siis Viipurille tärkeä, kun Jouni näytti tuossa Viipurin perustamista, niin 1293, niin näinhän se ehkä tohtori Tepora eri mieltä, hän nyt ei Viipuria varsinaisesti perustanut, mutta häntä pidettiin Viipurin perustajana, ja ruotsalaiset halusivat Viipurissa patsaan Torkkeli Knuutinpojalle, ja 1888 Ville Wahlgren pitkien suunnittelun jälkeen rakensi patsaan, mutta tuli niin kovat riidat heillä tästä siellä Viipurissa patsaskiistoilla muutenkin, niin tästä patsasta tuli niin kovat kiistat, että 19 vuotta sen patsaan valmistamisen jälkeen Aleksanteri II antoi luvan patsaan pystyttämisen nimenomaan tähän museon eteen. Ja siellä se on edelleenkin, että se on ihan komeen näköinen jalusta siihen tehtiin. Se oli niin vaatimaton se patsas, kun sitä alkuun tuli siihen, niin he päätivät rakentaa tämmöisen graniittijalustan siihen, että se nousi korkeammalle. No niin, lähdetään kaupunkiin päin sitten. Eli tästä lähdetään Linnankatu ylöspäin, vasemmalla on museo, oikealla on toinen Wolfin talo ja sitten tässä ihan oikealla kulmassa on päävartiosto. Eli silloin kun tuo päävartiosto rakennettiin, niin Viipurihan oli niin kuin muurien ympäröimä ja tässä kulki niin kuin pääportti Viipurin kaupunkiin. Ja tämä maisema on edelleen samannäköinen. Siinä oikealla on turistikauppa aikanaan oli, näköjään CD-levyjä on silloin joskus ollut myynnissä. Mutta tästä Linnankatua käytännössä lähdetään kävelemään ylöspäin. Ja sitten tullaankin hotelli Hamburger pörssiin. Ja tämä on ollut aikanaan ihan hyvin suosittu ja keskeisellä paikalla oleva arvostettu hotelli, ja nykyään tämä näyttää edelleen tällaiselta. Me oltiin siellä sattumalta jo paikalla juuri silloin, kun ne lähtivät purkamaan noita rakennuksia tuolta ylhäältä, ja mä otin kuvia siitä, niin tässähän tapahtui semmoinen asia, että viipurista niin rakastaa omaa kaupunkia, ne on aina rakastaneet sitä, niin tähän yllättävästi niin tämä homma keskeytyi. Ja se on tällaisessa kunnossa edelleen tämä koko kortteli. Siellä on tämmöinen samanlainen niin kuin monttu, ja viipuraiset itse haluaisivat, että se kaupunkikeskusta rakennettaisiin entisen mallin mukaan, eikä niitä uusia rakennuksia hirveästi siihen tulisi väliin. Keskiaikaa, eli tässä on tämmöinen kiltatupa, ja tuossa se on edelleen. Tämä oli semmoinen aidatun alueen sisällä, niin kuin näkyy tuo takana, tuo oli tämmöinen betoniaita. Me ei päästy sisään, mutta mä sen postiluukusta huutelin, että siellä mä näin, että se oli koira, että siellä joku, niin mä huutelin postiluukusta, niin semmoinen mummo tuli sitten päästämään meidät ystävälle sisään. Pekka näytti sitä kansioa ja pääsimme sisään kuvaamaan tämän erittäin ystävällisesti. Hän niin kertoi meille kaikkea siitä, emme niin tyhmät tajuttu kyllä mitään, mutta ystävällisiä ihmisiä olivat. Ja Viipurissa on näitä enemmänkin sit näitä
keskiaikaisia rakennuksia. Tämä on tosin neuvostoaikaan niin kuin mielikuvituksellisesti niin kuin restauroitu, mutta se pohja on tämmöinen keskiaikainen niin kuin, tässä on sama rakennus eri suunnassa. Tässä on siis tuo kahvila tällä hetkellä. En tiedä, miten nyt on venäläisille tarjottua kahvikello, mutta siinä on semmoinen pieni kahvila ollut siinä, ja näitä löytyy enemmänkin. Tämä on ihan siinä vieressä tämä rakennus. No niin, Suomen kaunein katu, eli Vesiportin katu, ei ehkä ole enää, mutta aikanaan puhuttiin, että on upein katu. Eli tästä ollaan menossa tuonne Raativuoren kellolle päin, ja tältä se näytti 2007, ja sitten mä otin kuvan, kun kellotornia korjattiin, niin siinä muutos on tullut, tässä on tämmöinen asfaltti, niin siinä on kuitenkin tullut tämä kiveys tuohon tilalle, ja tornia korjattiin juuri silloin, sehän on saatu kuntoon, mikä on niin kuin huima saavutus, 7 vuotta se taisi olla toi päällä toi homma. Katariinan kadulle päästään, eli Linnankadulle, ja siinä tällä hetkellä, tämä ei ole muuttunut miksikään, tässä on toi Domuksen talo tuossa oikealla, ja tämä Domuksen talo on sillä tavalla, sehän oli todella upea talo Viipurissa niin tämä Domuksen talon toi kohtalo oli siis Neuvostoliitto, sehän oli täysin asuttu, ja joka kerroksessa oli asukkaita, ja silloin kun he neuvostoaikaan päätti rakentaa siihen hotelli, eli sitten tulisi hotelli, mutta neuvostoaikaan tuli 1908 tapahtui se, että kukaan ei omistanut yhtään mitään, niin siellä oli katto otettu auki, ja sitten siellä tapahtui tulipalo, ja vesi tuhosi kaikki, siinä on mitään muuta kuoret jäljellä. Tämä on hyvin surullisen näkö, se on nykyään kiinni, me silloin hiippailtiin siellä sisällä se näyttää tuolta. Ja tämä kuva, tämä ei ole nyt tuolta talosta, mä tajusin itse, että mä huijaan teille nyt, tämä on siitä hamburgerpörssin niin näitä, mutta samalta ne näytti kaikki sieltä sisältä. Siinä se on Viipurin rinkeli. Eli ollaan Linnankadulla, siinä kulmassa oikealla on Lehtovaara, ja tullaan linnalta päin eteenpäin, ja Viipurin rinkeli-asia, Viipurissa ei saa siis Viipurin rinkeleitä tällä hetkellä minkään näköisiä, ne on semmoisia kuvaelmia, kyhäelmiä, että ne ei maistu siltä, kun me ollaan rinkeliksi totuttu, mutta tämä keskustelu, johon me on käyty muutamien viipurilaisten kanssa, mulla on ilo ollut tutustua semmoisiin ihmisiin, jotka ovat Viipurista niin kuin lähteneet, ja talvisodan aikaan pois, ketään heitä ei enää valitettavasti ole hengessä, mutta tämä Viipurin rinkeli keskustelu oli mielenkiintoinen, että onko se niin Löppösen Viipurin rinkeli vai onko se ton Vaittisen Viipurin rinkeli, ja sehän meni sillä tavalla, että Vaittisen rinkeli on siis viipurilaisten rinkeli ja Löppösen rinkeli on muiden suomalaisten rinkeli. Löppösen rinkeli palkittiin maailmaa, mutta Vaittisen rinkeli on vaan niin kuin näille viipurilaisille oikea rinkeli. Ja sitten tämä Viipurin rinkeli, että mistä se tuli, niin tämä on siis käytännössä, kun Viipurissa oli paljon näitä kaksi luostaria, niin se on Harmaiden veljesten luostarista lähtenyt tämä Viipurin rinkeli nähtävästi matkaa. Valitettavasti Viipurin rinkeli oikein ei saa mistään enää, että se ei ole semmoinen herkku, mitä saa. Tuossa se näyttää tollaiselta, niin tuossa on 9. päivä toukokuun juhla, 65 vuotta, tästä on aikaa, ja nyt joo, siellä on se fasistinäytelmä siellä, mä käytin kerran katsomassa se Viipurin linnan, kuinka Viipurin valloitti, niin se on niin kuin tavallaan sillä tavalla jo silloin, se oli surullista katsottavaa, koska siellähän oli siis Viipurissahan oli siis natsit piti sitä, ja siellä käytiin niin kuin fasistejen kanssa. Se kuvailma oli siis semmoinen, että siellä oli pelkästään natseja ja fasisteja siellä Viipurissa, joka musta oli kyllä aika mielenkiintoista, mutta se oli kyllä heistä hyvä kuvailma, ja oli paljon paukkuja rätisi. Ja Viipurihan sai todellakin Putin aikaan niin kuin sankarikaupunkimaineen, ja siinä koulukentälle rakennettiin valtava korni, tämmöinen mun mielestä niin kuin semmoinen venäläistyyppinen muistomerkki, jossa puolet on valhetta, mutta ei se mitään haittaa, sellaista se on. Tässä on Lehtovaara. Eli tuolta se näytti, kun me sinne mentiin sisälle. Nykyään se on kiinni. Tosin me murtauduttiin sinne, mentiin overausta, Pekka ja minä ollaan siinä, oli tosi kuuma päivä. Tuo on täsmälleen samasta paikkaa otettu kuva ja tuolta se näyttää ulkoa päin, ja sisältä on tällä tavalla, kaikki kaiteet on sahattu poikki ja menty näin. Mä suosittelen muuten lämpimästi mainospuhe, että käykää tuo Töölön Lehtovaarassa syömässä lounas, 32 €, 3 ruokalajia, upea lounas. Just kävin viime viikolla syömässä. Sitten lähdetään, mitäs tapahtuu? No niin, tuliko?
No niin, sitten lähdetään Yhdyspankin. Nyt nämä on kuvia, tulee sitten Monrepo mennä nopeasti. Eli siinä on upea Yhdyspankin toi talo. Torikatu, oikealla Yhdyspankin talo, ja siinä näkyy taustalla Lehtovaara. Ja sitten sinne tämä on tuoreet kuvia, niin siihen on eteen tullut tuommoinen raitiovaunun jäljitelmä, joka on viipurilaisten keskuudessa tosi suunnattu pieni kahvila. Ne syö jäätelöä ja juot kahvia siinä tuossa vaunussa. Se oli, silloin kun me siellä käytiin, se oli todella suosittu. Tähän ei ole oikeasti, tämä on niin kuin rakennettu sen ruotsalaisen mallin mukaan, mikä siinä oli. Pyöreän tornin tarjoilijat, ja tämän hetken, nyt se ei enää ole tällaista, mutta samanlaiset tuolit ja samanlainen meininki. Tämäkin oli ihania ihmisiä. Mä näytin tätä kuvaa, että menkääs tuohon samalla tavalla. Niin nätisti kaikki menivät siihen taustalla on nuo kuvat ja muut, mitkä tuon näette, ne on tuollakin aika lailla niin kuin samanlaisen Juha Lankisen toimesta nämä piirustukset tehty tänne uudestaan tänne ylhäälle. Aika monta snapsia me siellä on porukalla juotu. Ja tässä Pyydestornista kuvia. Ja sitten päästään kauppahalliin. Eli toi 1904 rakennettu kauppahalli. Tässä on muutamia kuvia siitä edellä. Koreja mä oon muutamat upeat sienikoidet Viipurista ostanut tuuhes tosi. Kuvaa kauppahallista ja kauppahalliin sisältä. Siinä on niin kuin lihat on tuon vasemmalla, koira kulkee käytävällä. Ja silloin kun on lämmin kesäpäivä, niin se ei ollut ihan kaiken miellyttävin paikka, eikä noita lihoja kyllä ehkä olisi suomalaisena ostanut kuitenkaan. 1904 kun kauppahalli rakennettiin, se olisi Pohjoismaiden suurin. No niin, ja tämä oli Jouni ja Raatitornin niin kuin kuva. Tuossa vasemmalla näkyy tuo puurakennus, niin se on Viipurin keskustan melkein ainoita puurakennuksia, joka on säilynyt. Eli on toi Niklas Tavastin talo. Ja oikealla näette tuon Dominikaalisen luostarin, eli Maaseudunan kirkko, joka on tässä. Ja Maaseudunan kirkossa tuli sitten sodan jälkeen tämmöinen sähkötarviketehdas. Vanha tuomiokirkko, eli vasemmalla näkyy toi vanha tuomiokirkko. Tällä hetkellä se on pelkkä toi runko, ja tuolla edessä näette siinä on minä ja Pekka, ja edessä näette sitten tämän Viipurin kenttäyshautausmaan muistomerkki, joka on siinä, joka on tuossa laitettu tuohon eteen. Se on muutaman kerran sotkettu, mutta se on siellä kuulemma tällä hetkellä ihan hyvässä kunnossa. Siinä on uusi Viipurin tuomiokirkko. 1893 rakennettu, ja tällä hetkellä se näyttää tältä. Eli siellä ei ole mitään. Jounin kuvassa oli yksi jatkosodassa talvisodassa osui yksi pommi alttarin puolelle, ja venäläiset käytti tiilet rakentamiseen, mitä siellä oli, ja sitten loppukädessä jatkosodan jälkeen, niin venäläiset käytti sen koko tuomiokirkon kaikki tiilet kaupungin rakentamiseen. Sitten ollaan ortodoksisessa katedraalissa. Samanlainen edelleenkin, se on hyvä, se on kovassa käytössä koko aika. Ja sitten mennään ruotsalais-saksalaiseen kirkkoon, joka toimii tällä hetkellä luterilaisena kirkkona. Tämä liittyy tähän kirkkoteemaan. Me ollaan tuossa, Teemu Keskisarja on tässä meidän messissä, ja me Teemun kanssa Teemulla on tuo laukku sen takia, kun se on vähän aiemmin professori, niin saan unohtaa tuon laukun johonkin, ja sitten kun on tuommoinen lasten laukku, niin se tuumasta, kun täällä Venäjällä ollaan, niin sitä ei kukaan varasta. Niin se on ihan hyvä teoria. Niin Teemu sai päähän, että mennään sitten Jutenin hauta. Ja mehän siis koluttiin tuolla, ja Jaakko Jutenin hauta niin todellakin löydettiin, ja tässä Teemu sitten niin kuin lausuu Jaakko Jutenia. Tämä oli, ja samalla käytiin myös katsomassa Juho ja Maria Lallukan hauta, joka pamausseura tuohon kustansi tuonne samalle Ristimään hautausmaalle. No niin, Sankarin hautausmaa. Ennen ja sodan jälkeen tässä näin. Ja tässä Teemun kanssa pidetään tässä pieni muistohetki suomalaisesta sankarivainajasta. Siinä kirkon edestä noin 700 suomalaista sankarivainajaa haudattu siihen kirkon eteen kaiken kaikkiaan. Puhutaan siis nyt myös molemmista sodista 1918 ja sitten talvien jatkosodasta.
Mikael Agrikolan patsasta. Mikael Agrikolan patsas oli tuon uuden tuomiokirkon edessä. Sodan jälkeen se hävisi jonnekin ja nyt se on tuohon sitten 2009 on tullut tuon Pietarin Paavalikirkon eteen, eli luterilaisen kirkon eteen tullut tuo patsas. Siinä on tuossa patsaan juuressa lukee, joka tällä hetkellä mun mielestä on aika hyvä. Liittyy myös Martti Ahtisaaren, että siinä lukee patsaan juuressa, että autoita ovat rauhantekijät. Toivotsin tätä, että se olisi myös venäjän kielellä siellä. No niin, koulukentälle. Siinä on upea Jaakko Antti Wiklundin talo. Toi koulukentän tämä talo, niin se on tiilestä rakennettu. Tuossa se kunnostetaan, niin kummasti siinä vieressä on samaan aikaan rakennettu tuommoinen tuomiokirkko, että Wiklundit saattoivat käyttää samoja tiiliä, joka tuomiokirkkoon meni. Ja sitten lähdetään keskuskansakouluun. Ja siis Jyrki puhui, niin tässä kohdassa on siis nyt tällä hetkellä semmoinen sankarikaupungin valtava graniittinen muistomerkki, siis useita kymmeniä neliöitä, iso neliö, marmoripatsainen ja kaikki ne muiden. Että se on semmoinen venäläinen muistomerkki, joka on rakennettu tähän kohtaan. Käydään nämä kansakoulut nopea. Keskuskansakoulu siinä, ja keskuskansakoulu sen verran, että kun Viipurissa aikanaan ei ollut konserttisalia, niin tässä keskuskansakoulussa ovat käyneet kaikki nämä tunnetut viipuralaiset pelimannit, soittajat ovat tehneet konsertteja tässä keskuskansakoulussa, ja me käytiin, se on tämän näköinen edelleen, me käytiin siellä sisällä Pekan kanssa pari kertaa, niin se on edelleenkin samassa käytössä. Siellä on niin kuin tämä Karjatalo, täälläkin musiikkia harjoitellaan ja muuten, niin tuo on samanlaisessa käytössä, että siellä on niin kuin viipurilaiset lapset ja vanhemmat soittavat siellä lastensa kanssa, ja siellä on esityksiä ja kaikkea muuta. Venäläinen siviililukio, joka sitten muuttui Viipurin kaksoislukioksi, se on siinä paikallaan, ja sitten tässä on Svenska Fruntimmerskolan i Viborg, eli tyttölyseo, ruotsinkielinen, ja sitten tässä on klassinen lyseo, joka löytyy nykyään muuten Kuopiosta. Se siirtyi Kuopioon käytännössä. Ja sitten, no niin, tässä tuleekin nämä. Niin, tämä on semmoinen hetki, kun tuo Ilja oli siis historiaopettaja tällaiselle 15-vuotiaalle yläasteelle, niin hän kutsui meidät kouluunsa näyttämään näitä meidän Viipuri-kuvia sekä postikortteja. Me mentiin sitten tänne kouluun Pekan kanssa ja Ilja toimi meillä tulkkina. Niin tämä oli ihana hetki sillä tavalla, että meidän kortit olivat kovaa huuto. Meillä oli siis 2 kansallista kortteja, ja he katselivat nämä lapset niitä, ja meillä oli varattu tunti siihen aikaan, niin me oltiin siellä heidän kanssaan 3,5 tuntia. Näillä nuorilla on niin paljon kysyttävää näistä taloista ja muista, ja heillä se mitä mä muistan siitä, ensinnäkin he olivat hyvin kohteliaita ja kiinnostuneita, niin nämä suomalaiset talot, missä jos jotkut asuvat suomalaisissa taloissa, ne on edelleen erittäin arvostettuja taloja siellä Viipurissa. Ja näiden talojen historia kiinnosti valtavan paljon. Ja mun mielestä oli siellä koulussa, tässä luokassa olivat rakentaneet tuon Viipurin tuomiokirkon pienoismallin siihen luokkaan. Se oli semmoinen metrin korkuinen, se oli mun mielestä semmoinen aika hieno, tuntui hyvältä se historiaymmärrys. Ja nuorilla oli tosi paljon kysymyksiä meille esittää näistä, ja nämä kiinnosti valtavan paljon nämä meidän kuvat. No niin, sitten mennään kauppaopistoon. Ja tämä oli ainut paikka, missä mut tultiin, mä otin kuvan tästä kauppaopistosta, tässä tultiin kyselemään multa passit ja mitä mä tein. Mä otin tämän kuvan, niin välittömästi tuli sotilasauto meidän perään, ja että mikä meidän asia oli. Tämä oli ainut kerta, missä mä joudun siellä tavallaan viranomaisten kanssa tekemiseen. Tässä on sitten toi seurahuone ja toi kaupungintalo, eli vasemmalla seurahuone ja oikealla kaupungintalo, ja sodan aikaan tuo seurahuone tuhoutui ja tämä oikeanpuolinen jäi, ja venäläiset tekivät sitten siitä tämmöisen yökerhon ja diskon, jossa on tullut itsekin kyllä oltua. Aallon kirjasto, siis nyt me ei tullut vielä, tässä on niin kuin taidemuseo, joka on rakennettu Bastionin päälle. Ja sitten tulee anniskeluyhtiön talo, eli tämä tuli kirjastoksi. Anniskeluyhtiön talo, ja tämä muuttui sitten kirjastoksi. Tässä on kirjasto tällä hetkellä, ja nyt Alvar Aallon kirjasto. Eli tässä se oli 2007, ja tässä tämä kuva on 2013 otettu. Siitä tuli tosi makeen näköinen siitä kirjastosta. Ja tässä me ollaan just siinä vaiheessa, kun se aukasta, ja tässä se oli vielä remontissa tämä paikka. Ja meidän kirjamme löytyi tyylikkäästi hyllystä. Tämä oli hieno hetki kirjoittajalle.
Ja sieltä löytyi myös viipurilaisia urheiluseuroja löytyi kirjastosta, tämä oli yksityiskohta. Sitten ollaan Torkkelin hirvi siinä. Eli siinä se on kesällä ja syksyllä ja vähän eri suunnista. Ja tämä on edelleen sama, tämä Torkkelin hirvi. Siellä lapset laskee pulkkamäkeen, niin kuin aina on laskettu siinä Torkkelin hirvi katselee. Suomileijona, joka sitten venäläiset toi takaisin Pietarin suuri. Tämä on vaihdellut. Tämä oli välillä Pietarin suuri, sitten oli Suomileijona, sitten se oli hetken aikaa taas Pietarin suuri, ja siitä se tiputettiin taas pois, ja nyt se on taas tuo Pietarin suuri tuo päällä. Leijonasta ei tiedetä, missä se tällä hetkellä on. Leijona on siis Monrepoossa, mutta Pietarin suuren, sitä ensimmäistä Pietarin suurista ei tiedetä, minne se niin kuin joutui. Sitten ollaan Esplanadilla, eli Torkkelin puistossa. Saslikki maistui. Nämä herrat halusivat meitä kovasti liittyvän heidän seuraan Uuraan kaasuputken rakentajia. Me tuumaattiin, että siellä alkoi niin kova uho päälle, me otettiin yhden vodkaryypyt heidän kanssa ja poistumme paikalta. Saslikki maistuu siellä. Ja sitten ollaan Espilässä. Eli Espilä, kun me tultiin, oli tuon näköinen, tällä hetkellä tämän näköinen. Ja rakennusvaiheessa tässä on se pohja, miltä se näyttää. Se on kyllä todella upea ravintola tällä hetkellä tuo Espilä. Tanssi pystyy. Sitten mennään Tervaniemeen, eli tuonne Purjeuspalvelinkin, Torkkelin katua takaisin. Siinä on Kopintalo ja Leijona on paikallaan edelleen. Sisältönä näyttää tältä ne käytävät. Osakeyhtiön muoto on aika hyvä, pysyy käytäväkin kunnossa. Sitten siinä tullaan Kulmahallin kohtaa. Siinä on Sergejevin Rokoko-palatsi tässä jäljellä edelleenkin. Siinä on ravintola Champion, jossa istuimme myös monet kertaa. Suomi-Venäjä jääkiekkoottelu ystävällisesti päättyi Suomen voittoon, ei saatu turpaa. Ja Millisi toi ystävällisesti meidät myös kotiin, hotellille. Siinä on Kulmahalli. Ja siinä on Kulmahallin voiton paraat, ja näitä oli 9. päivä. 2 kertaa todistettiin, se ei tuntunut hyvältä, mutta kuuluu meininkiin. Ja Hamunen, ja tuossa oikealla puolella näkyy sitten toi Pohjoismaiden yhteispankki, jossa Eversti Arvaskemppi sitten viimeisen kerran Viipuri kattoi ja lähti pois, siinä se näkyy. Punaisen Lähteen tori, Lenini vartioi, siellä tapahtuu koko ajan niin kuin meininkiä. Lallukan talo on oikealla, eli tämä Lallukan katunäkymä ennen ja nyt. Lallukan talo, hotelli Rauha paikallaan. Ja sitten lähdetään apteekin talo, tämä oli talvisodan ensimmäinen pommitus, joka tuhosi tämän tahon. Ensimmäinen kivitalo, joka tuhoutui, ja 2 apteekin työntekijää kuoli. Siinä ei ole mitään enää tällä hetkellä. Pietisen palatsi, näyttää upealta edelleenkin. Neuvostoaikainen arkkitehtuuri pikkusen kavensi yläosaa, mutta se on upean näköinen, vaikuttava rakennus edelleenkin. Siellä oli Viipurin ensimmäinen hissi. Ja sitten Aleksanterin kadun oikealla puolella kortteli, joka tuhoutuu täydellisesti talvisodan aikana. Kaikki puutalot paloivat siitä. Hotelli Belvedere, 1906, siellä niin kuin Duumasta karkotetut 200 pakolaista teki ensimmäisen manifestin ja Lenin asui siellä 2 viikkoa. Ja sitten viimeisenä hotelli Knut Posse, jossa oli myös Karjala-lehden pääkonttori ja tällä hetkellä hotelli Victoria on siinä paikassa. Ja sitten lopuksi vielä mennään Monrepoohon. Monrepo on portti. Se on ihan erinäköinen nykyään. Se on upea paikka. Siis mun mielestä se on tyylikkästi, miten se on tehty. Monrepo on kartano. Ludwigsteinin perhehauta. Se on ihan upealla paikalla tuo ylhäällä. Ja sitten Sylmian lähde ja toi Narkissos-patsas. Ja siinä on kartanoa vielä. Ja näitä Monrepon maisemia tuossa vielä jonkin verran päälle. Ja siinä on se kartano ja Suomi-leijona ja minä ja Pekka. Ja siinä Pekka pyysi laittaa, että menkää lukea se blogikirjoitukset tuolta sivulla. Tässä tämä meidän kirja. Kiitoksia. Mikko jo mainostikin, että pidämme kahvitauon. Tarkoitus oli se Tuomaksen puheenvuoron jälkeen sitten voitte esittää eriäviä näkemyksiä eli kysymyksiä. Mutta nyt tosiaan
No niin, hyvät ystävät, jotkut siellä vielä hörppivät kaffetta ja voisarvea. Ei ollut näköjään rinkeleitä tarjolla, mutta oli voisarvia, look alike. Mutta meidän täytyy kyllä lähteä taas aikamatkalle, johon meidän nyt johdattaa tohtori Tuomas Tepora. Ja Tuomas, sun otsikkosi näkyy tässä. Äsken tuossa mä vähän sanoin heille, että mä vähän lörpöttelen tähän alkuun, niin he saa juotua sen kahvinsa sitten, niin Tuomas pääset sitten koko yleisölle kertomaan, mutta tämän lörpöttelyn yksi syy on se, että mun isoisä oli tietysti yksi niistä fasisteista, jotka yritti estää puna-armeijaa oikeutetusta voitosta. Isoisä oli 2. ja 4. armeijakunnan esikunnassa. Ja sitten hän joutui huolehtimaan tästä evakuoinnista. Ja sitten kävi sillä tavalla jännästi, että niiden evakuoitujen teollisuuslaitosten joukossa oli myöskin Pietariin vuonna 1844 böömiläisen makkaramestarin perustama makkaratehdas. Ja mä joskus olen sanonut, että mä oon kasvanut makkaratehtaan varjossa, koska mun isoisäni meni sitten siihen Marshanin makkaratehtaaseen töihin. Helsinkiläiset muistaa Seekin myymäläketjun ja se oli tätä Marshanin omistuksessa. Jostain luin, että se Marshanin tehdastila ei ollut kyllä Mikko Sunnin valokuvien joukossa, mutta se kuitenkin on ollut siinä käytössä sitten vielä neuvostoaikana. Eli mä olen nyt saanut tähän sidottua, kun en ole viipurilaista sukujuurta, niin onneksi sekä ton kihlajaiskellon että sitten vielä tämän armeijakunnan vetäytymisen Viipurista, niin että molemmat isoisäni ovat kuitenkin todistettavasti siellä käyneet. No niin, nyt me tarvitaan, vaikka siellä ehkä vielä muutama tulee lisää, niin kai se Tuomas on okei sulle kuitenkin lähteä liikenteeseen. Ja tarkoitus tosiaan olisi, että Tuomas sun puheenvuoron, sun esityksen jälkeen, ja varsinkin kun nämä syylliset tulee nyt tässä, näin, niin oma väki, kato. Kiitos. Just näin, viimeiset sisään. No niin, eli sun esityksen jälkeen on mahdollisuus esittää sitten kysymyksiä, ja myöskin, jos ne koskee Jounin tai Mikon esityksiä, niin myöskin heille. No niin, siellä osakuntalaiset on käynyt kirjoja hankkimassa yläkerrassa. No niin, okei Tuomas, ole hyvä, tervetuloa. Joo, kiitoksia. Tosiaan niin, tuosta tarkoitus puhua. No tässä mulla oli niin kuin 45 minuuttia aikaa, mutta mä vedän sen silleen, että päästään niin kuin 8 mennessä liikenteeseen. Niin Karjalasta ja siis Viipurista niin tavallaan tämmöisenä niin kuin, rajamaakuntana ja rajakaupunkina. Nimittäin multa tilattiin artikkelit tästä aiheesta Viipurin suomalaisen kirjallisuusseuran 2 viikkoa sitten julkaisemaan kirjaan, joka käsittelee Viipuria toisessa maailmansodassa. Ja kuten huomaatte, niin tämä esitelmä lähtee liikkeelle 1800-luvun lopusta, joka tarkoittaa siis sitä, että mä epäonnistun aika raskaasti tässä aikarajauksessa. Nimittäin tosiaan niin tajusin, että tämä tarina pitää aloittaa vähän aikaisemmalta ajalta. Nimittäin toisessa maailmansodassa toki sen tämmöisessä suomalaisessa retoriikassa ja propagandassa Viipuri oli ihan itsestään selvästi tällainen lännen etuvartio, läntisen sivilisaation itäisin linnoitus. Mutta jos me ruvetaan katsomaan sitten suomen kielellä tätä julkisuutta, niin ei tämä asia ole ollenkaan niin yksiselitteistä. Nimittäin tämmöinen suomenkielinen julkisuus, sehän oikeastaan kunnolla kehkeytyi vasta 1800-luvun jälkipuolella. Ja
jos me ajatellaan sitä, että miten esimerkiksi Viipuria ja Karjalaa hahmotettiin, erityisesti nyt siis karjalaisessa ja viipurilaisessa lehdistössä, mutta myös ihan muualla Suomessa, niin se ei useinkaan ollut suinkaan mikään tämmöinen torkkeli Knuutinpojan kaupunki, vaan nimenomaan tämmöinen karjalaisten kaupunki, joka oli jäänyt kahden valtakunnan väliin. Ja tämä oli kauhean mielenkiintoista, että tämä tämmöinen idea jostain Viipurista lännen etuvartiona, niin se on suomen kielellä ajoitettavissa ehkä sitten sinne 20-luvun alkuun, sisällissodan jälkeiseen aikaan. Että tosiaan niin, se ei silti tarkoita sitä, etteikö tämä ajatus Viipurista lännen etuvartijana olisi elänyt. Se oli nimenomaan se vanha ruotsinkielinen ja ruotsalainen näkökulma kaupungista. Ja totta kai esimerkiksi, jos ajatellaan Jacques Topeliusta, niin hänen Maamme-kirjassaan niin puhutaan, että se on itse asiassa siinä kohdassa, missä puhutaan Viaporista, eli Suomenlinnasta, niin puhutaan, että Viipuri oli ennen tämmöinen idän portin lukko, mutta se on menetetty, ja että se oli sitten Suomenlinna, ja sitten Suomenlinnakin menetettiin, ja näin poispäin. Eli siinä mielessä, jos ajatellaan, niin kyllähän Topelius, joka kirjoitettiin alun perin ruotsiksi, niin suomennettuna, niin tämähän nyt oli kansakoulujen lukemistoa, eli ei tämä tietenkään täysin vieras ajatus ollut. Tässä on valokuvia, jotka on itse asiassa aika tuttuja tuosta edellisestä esitelmästä, eli siinä on niin kuin, torkkeli Knuutinpojan patsas tuolla laidassa, ja sitten alhaalla on Agrikolan patsas, ja sitten ylhäällä Pietari Suuren, Pietari ensimmäisen patsas. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen. Tässä niin kuin tavallaan nyt hahmottuu nämä 3 keskeistä tällaista jännitettä, mitä tähän kaupunkiin liittyy. Ja tosiaan niin tuossa jo aiemmin puhuttiin, kuinka tämä torkkeli Knuutinpojan tai Tyrgils Knutssonin patsassaaga, niin sehän oli tosi pitkä. Se sai alkunsa silloin 1880-luvulla, mutta tosiaan niin pystytettiin loppujen lopuksi vasta 1908. Ja tämä on tosi mielenkiintoista, kun katsoo sitä storia, miten se lähti liikkeelle, niin sehän siis nimenomaan oli tämän Viipurin ruotsinkielisen eliitin idea. Eihän se tietenkään saanut sitten keisarin kannatusta aluksi, mutta se ei myöskään saanut Viipurin suomenkielisen fennomaani-eliitin kannatusta lainkaan. Että tässä on muutamia sanontoja, miten torkkeli Knuutinpojasta tai hänen patsastaan siis, miten sitä luonnehdittiin. Eli toi ensimmäinen, tämä ruotsalainen vouti, jolla ei ollut rakkautta kansaan, niin, ja Karjalan kansan vapauden ryöstäjä, niin nämä on itse asiassa Matti Pietisen lausumia kaupunginvaltuuston kokouksessa silloin, kun yritettiin saada aikaiseksi tätä patsasta silloin 1880-luvun ensimmäisen kerran, ja sitten 1900-luvun alussakin tähän vielä sitten jouduttiin palaamaan. Matti Pietinenhän oli siis tehtailija, joka sitten menehtyi 1918 tässä Viipurin vankilan verilöylyssä. Ja hänen sehän valokuvaa ja Piettinen taitaa olla hänen niin kuin sitä poikansa. Joo, mutta jos mennään vielä takaisin tuohon, niin tässä kun tämä 1908 tosiaan tämä torkkeli Knuutinpojan patsas pystyttiin, se oli lokakuussa, niin kesällä, muistaakseni kesäkuussa tai heinäkuussa oli pystytetty toi Agrikolan patsas. Ja se Agrikolan patsas oli taas sitten tämmöisen niin kuin vanhasuomalaisen fennomaanisen eliitin idea. Ja nythän tämä oli siis saatu vähän ennen tämä Agrikolan patsas, ennen torkkeli Knuutinpojan patsasta, jotenka sitten kun tämä Wahlgrenin patsas niin pystytettiin, niin tilanne ei ollut niin paha. Suomenkieliset olivat saaneet sen oman patsaansa kaupunkiin. No sitten tietenkin
tuolla Pietarissa tajuttiin, että ei tämä homma vetele, että pitää saada sitten tietenkin myös venäläisen hallitsijan patsas, koska 1910 tuli 200 vuotta siitä, kun Viipuri oli siirtynyt Venäjän hallintaan, niin sitten oli hyvä aika pystyttää toi patsas. Näissähän on sitten, kuten tuossa jo kävi ilmi, niin tässähän on käynyt, niin kuin, näillä on käynyt erilaisia, siis Agricolan patsashan on kadonnut, nyt tai se alkuperäinen sitä ei enää ole. Torkkeli Knuutinpojan patsashan sitten poistettiin 40-luvun lopussa paikaltansa. Se löytyi 70-luvulla jostakin. En muista mistä, mutta jostain se löytyi. Sitä säilytettiin sitten Viipurin linnassa. 1993 se on muistaakseni pystytetty takaisin tuohon paikallensa. Ja Pietarin suuren patsas, no siitä jo kerrottiin tuossa aikaisemmin, että se on kanssa poistettu ja uudelleen pystytetty. Sitten täytyy muistaa, että kun käydään läpi tällaisia, tässä niin kuin, tämähän on kielipolitiikkaa ollut koko aika. Eli sitten kun tämä suomenkielinen sivistyneistö alkoi vähän niin kuin jakaantua ja sitten siinä käydään näitä routavuosia tai sortokausia läpi ja nämä suhde Pietarin keskushallintoon niin alkaa jakaa ihmisiä Suomessa, niin siinähän sitten käy niin, että aika iso osa tästä nuorsuomalaisesta eliitistä niin alkaa niin kuin arvostaa kyllä tätä perustuslaillisia kun ovat, niin tätä tämmöistä niin kuin läntistä kulttuuriperintöä. Ja heidän keskuudessansa aletaan niin kuin ensimmäisenä sitten muokkaamaan tästä Torkkeli Knuutinpojan patsaasta Viipurissa, niin tällaista suomen kielellä positiivisesti latautunutta tai ladattua muistomerkkiä. Ja esimerkiksi Eino Leino kirjoittaa vähän ennen ensimmäisen maailmansodan alkua parissakin runokokoelmassansa Viipurista nimenomaan tämmöisenä läntisenä, niin kuin länsimaisen sivistyksen etuvartiona. Sitten täytyy muistaa myös se, että siinä 1900-luvun ensi vuosina, viimeistään vuoden 1905, Venäjän niin kuin vallankumousvuoden ja levottomuuksien ja Suomen suurlakon jälkeen niin nousee uusi poliittinen voima selkeästi Framille, eli järjestäytynyt työväki. Ja järjestäytyneestä työväestä tulee sitten ehkä sellainen ryhmä niin muualla kuin Suomessa kuin sitten erityisesti Viipurissa, jotka ehkä eniten osaavat ottaa tämän Torkkeli Knuutinpojan hahmon hampaisiinsa. Eli toisin sanoen sitä nähdään niin kuin ihan selkeästi vain tällaisena ruotsalaisena ritarina. Ja tuossahan on tuo Sorretun Voima-lehdestä. Sorretun Voima oli jyväskyläläinen sosiaalidemokraattinen lehti, tämmöinen luonehdinta Torkkeli Knuutinpojan patsaan paljastustilaisuudessa, että Torkkeli Knuutinpojan muistopatsaan juhlallisuudet Viipurissa eilen. Herrat puhuivat, lauloivat ja söivät tämän valloittajan muistolle. Ja tämä on niin oikeastaan, no tämä on tietenkin tällaista aika hyvinkin graafista retoriikkaa, mutta tämä oli aika yleinen tapa suomen kielellä hahmottaa tämän Torkkeli Knuutinpojan ja sitä kautta myös sen Viipurin ruotsalaisen menneisyyden historiallista merkitystä suomeksi. Eli haluttiin nähdä se nimenomaan, että tässä on kyseessä on vieras valloittaja ja tällä hetkellä Viipuri on toisen vieraan valloittajan hallussa. Eli nimenomaan tämä tämmöinen jonkinlainen nykykielellä kolonisoitu kaupunki ja maakunta. Ja esimerkiksi tuo Kyläkirjaston kuvalehti, joka oli todella suosittu, tämmöinen niin kuin kansan parissa luettu lehti 1900-luvun ensivuosikymmeninä, niin siellä kuvattiin nimenomaan tätä aika hyvin tämmöisenä kahden valtakunnan jakamana alueen. Ja sitten myös tietenkin huomattiin tuolla
Pietarissa sen jälkeen, kun tämä Torkel Knutinpojan patsas oli pystytetty, että mikä juttu tämä on, että tämähän on ihan sama kuin Tukholmaan pystytettäisiin jonkun venäläisen ritarin patsas. Eli Pietarin näkökulmasta tämä oli aika ongelmallista. Siinähän oli tietenkin tämä, että siinä oli just ollut tämä kahden sortokauden välinen tämmöinen liennytysvaihe sen vuoden 1905 levottomuuksien jälkeen, jolloin oli sit mahdollista saada se Torkel Knutinpojan patsas ylipäätään tuonne kaupunkiin, että se sitten tavallaan se semmoinen aikaikkuna sulkeutui myös sitten tuossa. Mutta tosiaan niin kyllä siitä sitten tuli lännen etuvartio suomeksikin, ja semmoisenahan se sitten toiseen maailmansotaan mennessä todella tunnettiin, ja se unohtui sitten myös nopeasti nämä tavallaan tämä hyvin selkeästi suomalaiskansallinen näkökulma, jossa pyrittiin hahmottamaan Suomea ja Karjalaa nimenomaan jonain tällaisena itseriittoisena kansakuntana ilman niin kuin tavallaan sitä läntistä ja ilman sitä itäistä perintöä. Et siinä oli tämmöinen lyhyt tavallaan niin kuin nationalistisen kansakunnan rakennuksen vaihe 1800-luvun lopussa ja 1900-luvun alussa. Itsenäistyminen ja sisällissota oli tästä tietenkin ihan keskeisiä. Bolshevismista tuli tämmöinen ihan selkeästi suomalaisia kieleen katsomatta yhdistävä vihollinen, tai ainakin isoa osaa suomalaisia, eivät kaikki suomalaiset suinkaan nyt olleet täysin antikommunistisia, mutta se tässä symboliikassa niin alkoi elää selkeästi omaa elämäänsä. Mutta esimerkiksi siis mielenkiintoista on se, että kyllä vielä siinä 1918 kesällä niin Karjala-lehti, itse asiassa oli Viipuri, tuossa oli itse asiassa virheessä, pitäisi olla Viipuri-lehti, joka oli vanha suomalainen lehti, joka sitten lakkautettiinkin, niin ehdotti, että esimerkiksi Torkkelin katu-nimi pitäisi poistaa epäsuomalaisena nimenä. Se sitten kuitenkin tosi nopeasti muuttui, että 20-luvun alkupuolella niin tämä unohtui oikeastaan aika lailla täysin, että se Torkel Knutinpoika todella sitten myös omittiin osaksi tätä suomalais-karjalaista historiaa. Ja se alettiin niin kuin tavallaan myös ihan uudella tavalla pohtia sitä, paitsi Suomen, niin myös Viipurin ruotsalaista perintöä, ja nimenomaan sen perintöä tästä länsimaisesta protestanttisesta luterilaisesta ja sitten nimenomaan länsimaisen oikeuskäytännön ja oikeusperinteen näkökulmasta. Tämä tuli sitten aika keskeisesti siihen mukaan. Mutta sitten rupesin etsimään myös sitä, että missä esimerkiksi tätä nimenomaan Torkel Knutinpoikaan kiteytynyttä ruotsin kielis tai ruotsin vallan aikaista tavallaan tätä antipatiaa olisi vielä esiintynyt, niin itse asiassa kyllä monissa työväenlehdissä sitä vielä 20-luvulla on, että Torkel Knutinpoikaan tosissaan viitataan tämmöisenä ruotsalaisena sortajana tai sotaherrana. Että se kyllä eli vielä siinä 20-30-luvulla jonkin verran, joka on ihan mielenkiintoista. Ja tietenkin myös täytyy muistaa, että tuohon aikaan, vaikka oli olemassa tietenkin jo käsite Suomen ruotsalaisuus, niin sitä harvemmin käytettiin, vaan aika usein niin kuin viitattiin niin suomeksi kuin ruotsiksikin niin toisiinsa niin kuin tämmöisenä etnisinä ryhminä, että suomenkieliset oli suomalaisia ja ruotsinkieliset oli ruotsalaisia. Että se ei ollut vielä niin kuin vakiintunut se idea siis siitä, että ruotsinkieliset Suomen kansalaiset ovat niin kuin Suomen ruotsalaisia. Että se oli vielä vähän niin kuin semmoisessa siirtymävaiheessa tämä ajattelutapa. Mä puhun tuossa vielä lopuksi vähän itse asiassa näistä Viipurin ruotsinkielisistä, koska se jännällä tavalla
liittyy tähän teemaan ja nimenomaan tähän lännen etuvartioteemaan aika vahvasti, mutta sotakaupunkinahan Viipuri oli sitten myös ihan keskeisesti tämmöisen suomalaisen niin kuin sotapropagandan ykköskohteita, ja siitä tuli myös tosi vahvasti tämmöinen symboli niin puolustukselle kuin sitten myös tietenkin ikäville alueen menetyksille ja tappioille. Mielenkiintoistahan on, että tämä kuuluisa Viipurin pamaus, eli tämä Knut Possen myyttinen keitos, joka tällä räjähdyksellä 1495 karkotti venäläiset tai moskovalaiset piirittäjät, niin sehän oli siis tapahtui 30. marraskuuta, joka sitten sattui olemaan sama päivä, milloin talvisota alkoi. Ja tämä oli sitten näille paitsi yleisölle, niin myös nimenomaan lehdistön propagandisteille aika sinänsä onnettomuudessa, että siitä saatiin aika hyvää tällaista propagandistista materiaalia, ja siihen palattiin monta kertaa sitten sodan aikana, tähän Viipurin pamaukseen. Ja tavallaan tämmöistä tietynlaista numeromagiaa pystyttiin myös siinä sitten hyödyntämään. No varmaan aika monet muistaa tai ovat lukeneet ja kuulleet ja näitä tarinoita tästä Viipurin linnan lipun, Suomen lipun tai sotalipun laskuista ja nostoista niin talvisodan aikana kuin sitten jatkosodan alussa tai silloin kun Viipuri takaisin vallattiin ja sitten tietenkin myös sitten vetäytymisen aikana 44 alkusyksystä tai loppukesästä. Nämä oli tosi siis sellaisia tarinoita, joita siis kerrattiin sen ajan mediassa. Että niistä tuli ihan legendoja. Ja tämä lippu, joka sieltä silloin maaliskuussa 40 laskettiin, se säilöttiin sitten sotamuseoon, ja tämä samainen lippu sitten tuotiin takaisin sinne elokuun lopussa 1941 takaisinvaltauksen yhteydessä, ja aluksi sinne sitten oli vedetty tällainen valkoinen vaate, ilmeisesti jokin paita, ja näin poispäin. Neuvostoarmeija tai puna-armeijahan sitten vallatessaan sen jatkosodan lopussa niin hiasi sen ensimmäisenä linnan torniin punaisen hameen, tai näin kerrotaan, mutta jonkinlaisen punaisen vaatteen. Näitä toki kerrattiin paljon. Tästä Viipurin takaisinvaltauksen yhteydessä toki myös sitten julkaistiin postimerkki, ja sitten myös Viipuri-linnat, siitä muodostui oikeastaan semmoinen kaikkien niin kuin tunnistama symboli myös sen takia, että se oli siis kuvituksena niin monessa sota-ajan tällaisessa lehdessä ja kaikissa uutisfilmeissä ja näin poispäin. Eli linna, siitä todella muodostui tämmöinen selkeästi suomalainen linnoitus. Ja tämä on kauhean mielenkiintoista myös, että Viipurin linnalle tapahtui siinä 20-luvulla ja sitten toisen maailmansodan tultaessa, niin vähän sama kuin Suomen linnalle täällä Helsingin edustalla. Eli toisin sanoen se suomalaistettiin. Koska tämmöisessä suomalaisessa tai suomenkielisessä julkisuudessa, niin Viipurin linnan se oli ollut vähän ongelmallinenkin, että se oli tietenkin kyllä kaupungin symboli ja tärkeä paikka, mutta se koettiin nimenomaan tämmöisenä ruotsalaisena linnoituksena, tai haluttiin nähdä se, koska haluttiin nostattaa tätä tietynlaista suomenkielistä itseriittoisuutta, mutta sitten Venäjän vallan aikana niin se oli käytännössä pääsemättömissä, siis se oli suljettu, ei sinne ollut tavallisella yleisöllä pääsyä, paitsi hyvin niin kuin, tietyissä harvinaisissa tilaisuuksissa, eikä silloinkaan kyllä niin sanotulle tavalliselle rahvaalle, vaan tietyille henkilöille. Eli se oli ollut venäläinen
sotilaskäytössä ollut linnoitus. Ja sen takia se oli tosi tärkeää sitten itsenäistymisen ja sisällissodan jälkeen, että tämä linna otettiin tavallaan niin kuin Suomen armeijan haltuun, ja toisen maailmansodan aikanahan ja jo ennen sotaa niin siellä oli armeijan komentokeskus, ja tämä on aika keskeinen juttu, koska niitä tehtiin myös Helsingissä Viaporille, eli se otettiin, kun venäläiset vetäytyi maaliskuussa 18, sieltä niin se sitten nopeasti otettiin Suomen haltuun, ja sitten sen nimi myös muutettiin toukokuussa 18 Suomen linnaksi, eli se ei ollut enää Viapori. Ruotsiksi se toki oli edelleen, niin kuin tänä päivänäkin se on edelleen Sveavori. Eli tämä tämmöinen kuvio tapahtui oikeastaan myös Viipurin linnalle. Mutta että nythän näkee jo helposti, että tämä oli myös tämmöisessä työväen tai sosiaalidemokraattisessa lehdistössä, niin oltiin kyllä jo unohdettu ihan iloisesti se, että vielä 10-15 vuotta aikaisemmin niin oltiin tavallaan usein viitattu tähän Viipurin ruotsalaiseen menneisyyteen hieman tälleen niin kuin happamasti, että kyllä se oli nyt niin kuin tuosta eteenpäin lehdestä, joka on kotkalainen lehti, että se oli suojamuuri itää ja vuosisataista vainolaistamme vastaan, ja kyseessä on siis sosiaalidemokraattinen lehti, joka näin kirjoittaa. Totta kai myös sitten aika paljon tämmöistä niin kuin raaempaa ryssävihaistakin propagandaa Viipurin linnan suojista kirjoitettiin lehdistössä. Sehän oli niin, että kun tätä sotapropagandaa on tutkittu, niin se venäläisten tai venäläisiä halventavalla R-sanalla niin kuin tarkoittava termi, niin se yleistyy oikeastaan kaikissa lehdissä, että äärioikeiston lehdissä ensimmäisenä, sitä oli käytetty jo ennen sotaa, sitten se siirtyi kokoomuslehdistöön ja siitä poliittisia keskustaryhmiä niin, että talvisodan aikana ja joskus joulukuuhun mennessä niin myös sosiaalidemokraattinen lehti käytti tätä termiä vihollisesta. Eli se liittyy tähän hyvin vahvasti tuohon semmoiseen sota-ajan vähän niin kuin raistavaan retoriikkaan. Tuo valokuva on tuossa sen takia, että tämä artikkeli, mistä mä tosiaan nyt mainitsin, joka on siinä Viipurin toisessa maailmansodassa, se on Ville Kivimäen ja Tanja Vahtikarin toimittama teos, niin siinä mä käytän Lempi Jääskeläistä tällaisena yhtenä avainhahmona, jonka kautta mä sitä tarinaa vien eteenpäin, ja Arno Tuurna oli sitten etenkin tunnettu Viipurin kaupunginjohtaja. Tämä Lempi Jääskeläinen oli siis kirjailija, jolta siis Arno Tuurna oli niin kuin enemmän tai vähemmän tilannut siinä jo ennen talvisodan alkua tällaisen niin kuin Viipurin historiaa käsittelevän romaanin, ja Jääskeläinenhän sitten tarttui toimeen. Tämä käsitteli siis varhaisempaa aikaa, keskiaikaa, ja sitten vähän uudempaa aikaa, 1800-luvulla siitä tuli itse asiassa siitä romaanista tuli sitten loppujen lopuksi 2 romaania. Hän oli myös sitten kirjoittamassa tämän välirauhan siis Viipurin takaisinvaltauksen jälkeen 1941 niin tätä tämmöistä kirjaa Viipurista, ja hän oli hyvin hän ei pystynyt tavallaan, kun hän muutama päivä Viipurin takaisinvaltauksen jälkeen palasi kaupunkiin, niin hän ei oikein pystynyt tavallaan, koki, että se on hirveän vaikea kirjoittaa tästä Viipurin nykypäivästä ja lähihistoriasta, että hän oli tämmöinen, otti se hyvin raskaasti, mutta tosiaan tämä Viipuri ennen ja nyt on tämmöinen valokuvateos, jota hän oli sitten kirjoittamassa. Arno Tuurnahan oli sitten taas, hänestä tuli sitten yksi tämmöinen niin kuin keskeinen viipurilaisen ja ylipäätänsä niin kuin evakkoväestön tämmöinen äänitorvi, mutta hän oli niin kuin aika monet itse asiassa tämmöisistä
viipurilaiset vaikuttajista. Hän ei ollut siis syntyperäinen viipurilainen tai karjalainen. Arno Turunen oli itse asiassa kotoisin Lohjalta, mutta päätynyt töiden perässä sitten Viipuriin. Kerrotaan muuten, että itse asiassa Pietari Suuren patsas, kun se sitten siinä jatkosodan aikana, kun venäläiset oli tavallaan siis laittanut sen takaisin sen patsaan sinne talvisodan jälkeen, ja kun se otettiin alas sieltä uudestaan, se jotenkin hajosi. Ja Arno Tuurna piti sitä Pietari Suuren päätä työpöydällänsä, näin kerrotaan. Joo. Okei, mutta sitten voisin tässä ihan lopuksi avata vähän tätä Viipurin ruotsinkielistä niin kuin sota-aikaa tai 1900-luvun alkupuolta. Nythän tässä on käyty läpi sitä, kuinka suomen kielellä sieltä 1800-luvun jälkipuolelta 1920-luvun alkuun, niin tämä oli tosi hankala, tämä ajatus Viipurista tällaisena lännen etuvartiona tai idän lukkona, koska se tavallaan pelasi silloisten suomenkielisten vanhasuomalaisten fennomaanien mielestä niin kuin ruotsinkielisten pussia. Siinä käytiin tavallaan tämmöistä kielikamppailua. Mutta Viipurissa asui noin 6000 ruotsinkielistä toisen maailmansodan aikana, tai toisen maailmansodan alkaessa. Ja siis aika monet näistä oli myös tämmöisiä siellä oli hyvin erityyppistä porukkaa, ja ne kaikki suhtautuvat vähän eri tavalla tähän karjalaisuuteen. Herman Hultin oli tämmöinen, tässä oli oppikouluopettaja Viipurissa. Hänkään ei ollut viipurilainen syntyjä, vaan syntyisin täällä siis Helsingin pitäjästä. Mutta hän oli tämmöinen hänestä tuli tämmöinen kotiseutuaktiivi. Ja hän julkaisi 1939 esimerkiksi, tämä on siis ennen talvisodan alkua, niin tämmöisen artikkelin tuossa Svenska Folkskolans Vänner-järjestön tämmöisessä vuosikirjassa, jossa hän kävi läpi sitä, että mikä on niinku ruotsalaisten ja ruotsinkielisten panos tähän Karjalaan ja karjalaisuuteen. Ja hän oli siis sitä mieltä, että ilman tätä ruotsalaista panosta ja sivilisoivaa vaikutusta, niin olisi ollut täysin mahdotonta, että nämä karjalaiset olisi 20 vuodessa pyrkineet karistamaan tämän venäläisen vaikutuksen, mitä siinä oli edellisen 200 vuoden aikana tullut. Eli hän oli selkeästi sen mieltä, että se että Viipurissa on tämmöinen niin kuin, paitsi ruotsinkielinen, myös sitten saksalaisperäinen, vankka, länsimainen sivistys, niin se on oleellinen osa sitä, että paitsi Karjala, niin Suomi on osa länsimaista oikeusjärjestystä. Sitten oli tämmöisiä hahmoja, kuten esimerkiksi toi Turstenkin ja Aminov. Hän ei siis suinkaan ollut karjalainen, mutta hän kirjoitti ruotsiksi tämä teos, mikä tuossa on, toi Mellan svärdet och kroksabeln, eli siis miekan ja sapelin välissä. Se on suomennettu Karjala lännen etuvartiona, muistaakseni. Ja sehän oli tämmöistä niin kuin selkeästi sotapropagandaa. Aminov oli äärioikeistolainen kaveri, se oli näissä ruotsinkielisissä kansallissosialistisissa liikkeissä mukana toisen maailmansodan aikana, mutta että oli siis tärkeää niin kuin osoittaa tätä Karjalan etuvartioasemaa. Mutta sitten oli tämmöisiä hahmoja kuin Olof Enkel, joka oli siis Kurkijoelta kotoisin, ja hän oli taas tämmöinen ruotsinkielinen karelianisti, joka kirjoitti esimerkiksi tuon Vakti Öster, eli idän vartio suomennettiin. Se on just ennen talvisodan alkuun julkaistu teos, ja hän sitten kirjoitti sille myös jatko-osan vuonna 1940, Krigaren och Bunden, ja se käännettiin Talonpoika ja soturi, eli käännettiin toisinpäin nämä. Mutta että
ja se oli taas sitten semmoista niin kuin hyvinkin perinteistä Karjala-romantiikkaa, ja hän tykkäsi nimenomaan, hän oli kirjoitti siis ei suinkaan Viipurista, vaan Raja-Karjalasta, ja tälleen. Tämä on mielenkiintoista, että tässä oli hyvinkin erityyppistä asennoitumista. No okei, mä löysin ahvenanmaalaisesta lehdestä, löytyi myös, kun juhlittiin Viipurin takaisinvaltausta 30.8.1941, niin sieltä löytyi myös maininta siitä, että se on germaanisuuden itäisin linnake, tämä Viipuri. Okei, mutta mä luulen, että mä voisin alkaa pikkuhiljaa lopettelemaan, koska tässä on aikaa vähän kysymyksillekin. Mä oon laittanut tuohon nyt tämmöisen, tämä nyt on viimeisen dia, jossa mä hahmotan siis Viippuria tämmöisenä tunnehahmona, eli tämmöisenä symbolina, jonka kautta niin voidaan käydä läpi erilaisia tunnekokemuksia, jotka on usein vähän ristiriitaisiakin. Mutta tosiaan mä voisin alkaa tässä pikkuhiljaa lopettelemaan ja antaa puheenvuoron yleisölle. Kiitoksia. Eli nyt mä pyydän, että 3 musketööriä vaan kaikki valmistautuu siihen, että voitte puolestanne vastata. Tässä on oltu aikamatkalla visuaalisesti ja emotionaalisesti ja monella tavalla. Mikrofoni on, niin kuin huomaatte, tämmöinen liikkuva versio, eli toisin sanoen niin mä voin tuoda tätä sinne yleisön luokse ja voitte esittää näkemyksiänne, mielellämme kuitenkin kysymyksiä tämän illan mainioille esiintyjille. Hyvä kokonaisuus kaiken kaikkiaan vai mitä? Okei, onko kysymyksiä? Saa kommentoidakin ja olla eri mieltäkin, sekin oli mahdollista. Joo, hyvää iltaa kaikille. Mä olen Mirjami Niinimäki ja olen kastettu Viipurin tuomiokirkkoseurakuntaan. Tosin silloin Lappeenrannassa sitten olen jo asunut. Mutta tämä on oikeastaan toivomus, ehdotus, pyyntö kaikille viipurilaisille ja erikoisesti viipurilaisille seuroille, yhdistyksille ja koskee ja sivuaa vähän nimeä, jota tässä tänä iltanakin käsiteltiin, eli Uno Ulberia. Ihan pari viikkoa sitten kävelin tuolla Hietaniemen hautausmaalla ja oli merkillinen hautakivi, jota ryhdyin katsomaan erittäin huonossa kunnossa, ja kun rupesin lukemaan sitä nimeä, Uno Ulberi. Ja sitten heti googlasin ja katsoin, että pätevätkö nämä vuodet, että onko se nyt oikea Uno Ulberi vai joku toinen kaima, mutta kyllä se oli, vuodet pitivät paikkansa. Ja nyt tosiaan, koska me emme Viipuriin pääse, niin minusta olisi hyvin tärkeää, että Viipuri ja Karjala muistettaisiin joka puolella Suomea, ja tietysti me Helsingissä asuvat täällä Helsingissä. Ja siksi olisi toivomus, että sitä hautaa, jonka muuten on suunnitellut sen hautakummun tai siis sen kiven paaden Alvar Aalto, niin sitä kunnostettaisiin, jostakin pitäisi löytyä rahaa. Onhan esimerkiksi nyt Viipuriin tehty tämä Lallukan muistomerkki ja Juteinin hautaa, kun sielläkin on kai jo hautakivi paikallaan. Suomalaiset ei vaan päässeet sitä katsomaan. Mutta tässä olisi minusta erittäin hyvä projekti kaikille viipurilaisseuroille. Ja tämä oli mulla sydämelläni. Kiitos. Kiitos oikein hyvästä ehdotuksesta. Ja sä et ole nyt Viipuri-säätiössä, mutta varmasti olet sä hallinnossa mukana siinä. Erittäin hyvä, että toit tuon esiin ja hallituskollega Mikko sen ottikin ylös ja voin luvata, että otetaan asia hoidettavaksi ja rahaa kyllä löytyy, se ei ole ongelma. Se on aivan varma, että vuosi tästä niin lupaan, että on ansaitsemassaan kunnossa. No niin. Se on nopeata kansalaisvaikuttamista. Niin kuin ruotsalaiset olisivat sanomat pengar, det har vi ju. Mutta nyt he sanoivat sen saman Karjalaksi. No miten se laulukka sanoi, että mie markalla ostin 2 myyn, saa rosetti voittoa. Totta kai saat kommentoida. Sen verran nyt otin tästä asiasta selvää ja olen kuullut, että on olemassa siis tämmöinen Uno Ulber-seura ja heillä ei ole rahoja
Eli hyvä, jos rahat järjestyvät. Ja varmasti arkkitehtuurimuseo on myöskin asiasta kiinnostunut. Kiitos. Ja sitten tietysti voi mainostaa viime vuonna, puolitoista vuotta sitten ilmestynyttä Uno Ullberg monografiaa, jossa on erinomaisen hyvin esitelty hänen töitänsä, joita tässäkin mukavasti näkyy. Tässä oli aika paljon arkkitehtuuria ja siksi mä sen Huttusen huudahdin sinne väliin, kun me satutaan asumaan Erkki Huttusen piirtämässä talossa. Että se on osuuskauppa-arkkitehtuuria on eri puolilla Suomea, mutta jotenkin se tuntuu siltä. Mitäs osakuntalaiset? Siellä käytiin kovaa taistelua aikanaan siitä, että ska man ha protokoll på svenska, vai otetaanko me nyt se suomen kieli käyttöön täällä meidän osakunnan pöytäkirjoissa. Miten te kirjoitatte niitä nykyään siellä? Mä annan nyt pokkana teille puheenvuoroja. Saatte sitten, niin kuin pitääkin, niin esittää kysymyksen loppuun jollekulle alustajista. Joo, hei kaikille. Me ollaan viipurilaisesta osakunnasta ja vastaus kysymykseen, että meidän pöytäkirjat on suomeksi, että tuossa tulevana talvena tulee 100 vuotta täyteen siitä, kun on erkaantunut viipurilainen osakunta ja Östra Finlands Nation. Ja Östra Finlands Nation on meidän sisarosakunta ja jatkaa edelleen ruotsin kielellä ja tehdään toki yhteistyötä ja myös taas toimitaan suomen kielellä. Östra Finlands Nation. No, meistä oli kiinnostavaa ihan siis kaikki, mitä kuultiin. Ja kiitos, että olette järjestäneet tämän tapahtuman, että ollaan ilolla täällä kyllä kuunneltu. Ja en tiedä, haluatko joku teistä muista sanoa jotain myös? Terve, minä olen Aaron, viipurilaisuusosakunnan arkiston hoitaja ja kiitän tosiaan Viipuri-yhdistystä, että annoitte meille näitä kirjallisuutta runsaasti mukaan nyt, niin saadaan arkistoonkin kappaleet teidän historiikista. Siinä mä voisin itse asiassa siellä tuosta osakunnasta tuli mieleen, että just nämä, mä en ole siis suinkaan mikään asiantuntija tässä, että varmaan sieltä varsinkin arkistosta löytynee aika paljon mielenkiintoista materiaalia, mutta kyllähän siis tosiaan niin nämä erilaiset kuvaelmat, mitkä liittyy Viipurin historiaan, siis nimenomaan nämä Viipurin pamaus ja sitten mitäs näitä nyt muita on siellä, Knut, mikäs tämä nyt on se, joka... Pässi. Niin, no siis mikä se siis... Pässihän se on. Ei, kun mä tarkoitan tätä Knutin poika, siis niin, Bunde. Ja nämä hahmot, joo, niin nämä hahmothan oli siis ihan keskeisiä tällaisten historiakuvaelmien aiheita, joita siis osakunta järjesti Helsingissä useinkin 1800-luvun lopulla. Mutta siis se kieli tietenkin oli vielä ruotsi, mitä silloin puhuttiin, koska valtaosa tietenkin ylioppilaista oli vielä ruotsinkielisiä. Et se alkoi sitten vasta vähän myöhemmin muuttua. Niin toi etuvartiokäsite, sehän on niin kuin sekä kulttuurinen että sitten ihan niin kuin tässä tapauksessa, kun sä kuvasit sitä 40-lukua, itse sodan aikaa, niin silloinhan se tulee niin kuin ihan fyysiseksi todellisuudeksi sitä kautta ja sitä kautta se kuva muuttuu. Mutta että sillä tavalla itse tutkin tätä sivistyshistoriaa niiltä samoilta ajoilta, niin vuosisadan alkupuolella, 1900-luvun alkupuolella, niin näistä sivistyskeskuksista tulee sitten kaikista vuoron perään etuvartioita. Niistä tulee sivistyksen etuvartioita. Eli kyllä se, niin kuin se puhunta, se tarina on olemassa. Joo, kyllä. Ehdottomasti. Eikä joo, totta kai. Se oli mielenkiintoista myös huomata, että tässähän oli hirveän paljon kyse siis tällaisesta
sisäpolitiikasta, kielikamppailusta, että millä ehdoilla tätä sivistystä viedään, millä ehdoilla sivistystä rakennetaan. Että jos ei haluttu, että Viipuri on pelkästään tällaisen ruotsalaisen sivistyksen etuvartio, vaan että se nimenomaan haluttiin rakentaa siitä, että se on karjalainen, omaehtoinen, suomalainen tämä sivistys. No niin, sitten me saadaan täältä takaa. Kiitos. Mä ojennan sun selän takaa. Kiitos. Mä oon Ulla Haatanen ja mä oon Viipurin yhdistykseen liittynyt tuossa toukokuussa ja nyt mä olen joutunut tutkimaan, että mitä se Viipurin historia on. Ja siellä joka paikassa luki saksalaiset, saksankieliset, niin miten se sitten liittyy tähän kaikkeen? Onko heidät jo torpattu sitten tässä vaiheessa? Niin, siinähän näkyy saksalais-ruotsalainen kirkko tuossa ja Jouni ei tainnut ehkä sanoa, mutta ensimmäiset porvarit oli kuitenkin saksankielisiä, jotka Viipuriin tuli. Ja tämä mun makkaramestarini Böhmistähän sekin oli Pietarin tehtaansa perustanut, että oli helppo tulla kaupunkiin, joka oli monikielinen ja monikulttuurinen. Ja tässä tapauksessa nyt tämä saksalais-ruotsalainen kirkko varmaan oli yksi esimerkki, joka tuli. Haluatko Jouni sanoa tästä? No en mä tiedä, onko mä nyt tässä varhaisemmassa historiassa sen suurempi asiantuntija, mutta siis tosiaan niin kyllä, joo, siis Hansa kaupunkihan, tai Hansa kauppiaiden asuttama kaupunkihan tämä nyt oli ja siis kyllähän se nimenomaan oli, nämä ensimmäiset porvarit oli saksalaiset tai saksankielisiä ja sitten tämä saksankielinen perinne jatkui pitkään, mutta he olivat siis ruotsinkielistyneitä, eli siis kyllähän se silloin, kun Suomessa siis, kun ruotsi oli kuitenkin sivistyneistön kieli, että silloin vielä pitkälle 1800-luvun jälkipuolelle saakka, niin siis esimerkiksi jos Venäjältä muutettiin Suomeen esimerkiksi sotaväen perässä ja ryhdyttiin kauppiaiksi ja suomalaistuttiin, niin se tarkoitti sitä, että otettiin ruotsin kieli käyttöön, eli ruotsin kieli oli sivistyneistön kieli. Niin se oli Viipurissa kuin kaikkea muuallakin. Ja vähemmistönä on helpompi tehdä työtä vähemmistön kanssa ja vähemmistönä. Niin ja sitten täytyy muistaa se, että kun tämä tuli uusi kunnallishallinto sitten 1860-luvulla, ja sehän perustui siis varallisuuteen tai veronmaksukykyyn, näähän oli sinne vuoteen 1918 saakka tämä kunnallishallinto oli isoissa kaupungeissa, siis Etelä-Suomen isoissa kaupungeissa oli siis niin ruotsinkielisen eliitin hallussa. Ja sen takia sitten näistä tuli esimerkiksi tämä kamppailu sitten tuolla 1880-luvulla, kun tässä Torkkeli Knuutinpojan patsaasta kamppailtiin, niin siis siellä oli näitä ihan muutamia varakkaita suomenkielisiä tehtäjiä, oli Matti Pietinen muun muassa, jotka sitten niin nimenomaan hyökkäsivät tätä vastaan, mutta he olivat siis vähemmistössä tuolla kaupunginvaltuustossa silloin vielä. Mutta totta kai tästä patsasta ei saatu sen takia, että keisari vastusti tällaista niin kuin vihollismaan ristiritarin patsasta. Tässä oli just tämä myös se, että suomenkielinen vanha fennomaaninen eliitti totta kai myös haki tukea sitten keisarilta ja Venäjältä tässä omassa kielipolitiikassansa. Että tässä menee niin kuin hyvin monet tällaiset niin kuin ulko- ja sisäpoliittiset seikat sekaisin. No niin, hyvät ystävät, me ollaan nyt käytetty, Jussi meidän... No niin, mä tuon mikrofonin Jussille, että hän voi lukea verkon terveisiä. Joo, tähän voisi varmaan tämän verkon terveiset tosiaan vielä tuoda. Täällä on ollut reilusti yli 100 ihmistä kuuntelemassa parhaimmillaan tätä, ja paljon on tullut kiitosta nyt kaikille esiintyjille, ja mielenkiintoista sisältöä on ollut. Ja aina Hollannista asti kuulemma on täällä joku kuuntelemassa, viipurilaistaustainen. Mutta semmoinen vielä täältä, yksi kuuntelija, katselija sanoi mielenkiintoisen kommentin, että kaupunginjohtaja Arno Tuurna niin kävi muutaman kerran hänen isänsä kodissa Rahkasaaressa, ja kuulemma tämä Tuurna myönsi isälle myös ajoluvan, kun isä oli vielä alaikäinen.
Mutta tälleen paljon kiitosta täältä verkon puoleltakin. Eli me annettiin viimeinen sana Jussille ja verkolle. Ja kiitos Jussi taas, että sä olet hoitanut tämän striimauksen. Ja tämähän on nyt ollut koko ajan nähtävillä tuolla Karjalan liiton kasvokirjassa. Ja sitten edelleen näkyy nämä tallenteet. Niitä on siellä melkein, mä katsoin, että yli 40 näitä pitäjätilaisuuksien tallenteita löytyy sieltä. Että kannattaa mennä katsomaan ja kohta tämäkin on siellä nähtävillä. Kiitoksia kaikille. Tervetuloa uudelleen.